seutu, joka ei ole paikka, kapitalismi ja metropolikiinen, joka on ilmestynyt tuossa viime vuoden loppupuolella joulukuussa. Se meni kirjoittaa tällä paikalla ja sen lisäksi meillä on pyydetty kommenttipuheenvuoro sitten Jani Lukkaiselta. Se on oma nimi. Kaikki tuntee. Mä oon siis Juhana Venäläinen. Edustan täällä varmaan lähinnä tutkijaliiton hallitusta ja sen pientä Joensuun. Tervetuloa ja koettakaa selvitä kuumallista ja päästetään puhujat irti. Joo, mä Eetu ja Jussi. Puhu kovempaa, kun mä luulen. Mä koitan puhua mahdollisimman kovaa, miten jaksaa. Mä ensin yritän lyhyesti esitellä teille kirjaa ja sen eri teemoja ja sitten me voidaan mennä tarkemmin niihin. Myöhemmin Jussikin sanoo välillä jotain ja muuta. Mun puolesta voi kanssa niinku keskeyttää, missä vaiheessa tahansa voidaan edetä keskustelemaan, jos tulee jotakin kriittisiä pointteja tai kysymyksiä tai ei tajua jotain, niin voi kysyä missä vaiheessa tahansa. Meillä ei ole mitään kauhean valmisteltuja tai varsinkaan strukturoituja alustuksia millään tavalla tässä puhutaan. Mutta kyse on siis kirjasta, jonka nimi on Seutu, joka ei ole paikka, ja sen alaotsikkona on kapitalismi ja metropoli. Alaotsikko ei ehkä musta ole enää tässäkään vaiheessa hirveän hyvä. Mä selitän jossain vaiheessa myöhemmin miksi ei, mutta idea on kuitenkin se, että kyse on kirjasta, joka yrittää tuottaa käsitteitä nykykapitalismin analyysiin, sen erilaisten ulottuvuuksien analyysiin, ei mistään ulkopuolisesta tai neutraalista tai tieteellisestä näkökulmasta, vaan sellaista näkökulmasta, että miten kapitalismia ja sille nykykapitalismille ominaisia vallanmuotoja voidaan vastustaa, miten nykyisiä riistojen ja vallanmuotoja vastaan voidaan kamppailla mahdollisimman tehokkaasti ja sen ideana, että koska me nyt ollaan tilanteessa, jossa vanhat työväenliikkeen instituutiot voi olla melko huonosti, eikä niistä ole meidän jokapäiväisen elämämme ongelmissa kauheasti apua. Me kohdataan sellaisia ongelmia, jotka liittyy tilanteeseen, jossa erilaiset kapitalistisessa yhteiskunnassa riistetyt ihmiset elää hyvin erilaisten valtasuhteiden eriyttämissä olosuhteissa. Me ei oikein tiedetä, että miten me voitaisiin kaikki yhdessä kamppailla ja sen, niin kuin, miten kaikki hyvin erilaisissa asemissa keskenään ryhmät, niin kuin sitten tietoa tuottavat opiskelijat tai sitten jotkut maahanmuuttajat, jotka tekee siivousduunia tai jotain muuta, niin miten ne niin kuin, voi löytää jotakin yhteistyö, jonka ympärillä kamppailla, miten ne voidaan jollakin tavalla organisoida kamppailemaan yhdessä. Nämä on niin sellaisia kysymyksiä, jotka meidän näkökulmasta ei ole millään tavalla itsestäänselviä, jotka ei ole mitenkään helppoja, vaan ne on äärimmäisen vaikeita, koska me ei tiedetä, mitä tapahtuu ja mitä meidän pitäisi tehdä, ja sen takia siihen tarvitaan uutta käsitteellistä ja teoreettista työtä. Tämän sitten niin idea on, se kirja on tietysti mielessä rakenteeltaan aika heterogeeninen tai se on hajonainen, se koostuu niin 7 erilaisesta tasosta tai luvusta, jotka käsittelee nykykapitalismin eri ulottuvuuksia. Ne ei niitä kirjan tasoja voi lukea myös erillään, niin ne käsittelee niin eri aspekteja. Mä käyn sitten myöhemmin läpi kaikkia, mutta niin yksi keskeinen idea tässä on tämä käsite seutu, joka ei ole paikkaliitty, on niin nykykapitalismin keskeisen maantieteellisen yksikön hahmottaminen. Onko tämä jonkin sortin yliopistollinen tutkielman pohjana tässä? Ei missään tapauksessa. Sanotaan, että jos tarkastellaan mikä tässä on pohjana, niin ehkä ennen kaikkea tässä on pohjana meidän molempien 10 tai 15 tai ties kuinka monen 10 vuoden työ erilaisissa yhteiskunnallisissa liikkeissä. Niin kuin ennen kaikkea mun osalta niin sanotusti prekariaatti- tai Euromeiden-liikkeissä. Ja sitten siihen liittyvä teoreettinen työ. Sanotaan, että on siinä paljon tutkimusta, mutta ei sillä ole mun mielestä mitään tekemistä. Ei oikeasti, eikä yliopistoja ei missään nimessä. Että se tulee niin ongelmat, joita me ollaan kohdattu, tulee niin tietynlaista niin sanotusta poliittisista liikkeistä ja ongelmista, kysymyksistä, organisoimisen kysymyksistä, joita me ollaan kohdattu. Ja sen takia, koska ne on niin vaikeita, niin kanssa pitää oikeasti myöskin tehdä teoreettista työtä, analysoida mitä tapahtuu, mitä ihmiset meidän ympärillä tekee, millä tavalla niiden kanssa ihmisissä voitaisiin kamppailla ja mitä on ne esteet, ongelmat, mitä nämä liikkeet kohtaa, mitä on uudenlaista riiston
vallanmuodot ja niin edelleen. Mutta tämä ei liity yliopiston tutkimusprojektiin missään tapauksessa, eikä sijoitu mihinkään sillä tavalla yliopistokuvioon. Mä sanoisin, että sen jonkinlainen tausta on tietysti niin kuin, mun osalta on tietyissä noin 9-12 ja sitten myöhemmissä myös tällaisissa yhteiskunnallisissa liikkeissä, joiden organisointiin mä oon osallistunut paljon Helsingissä ja sen tausta on paljon enemmän siinä kuin missä yliopistojuhlia. Mutta sitten tässä on niitä kysymyksiä, että hahmotellaan tavallaan yrityksenä hahmottaa jonkinlaista nykykapitalismin, globaalikapitalismin keskeistä tilallista yksikköä, jota me kutsutaan välillä paremman puutteessa sanalla metropoli, mutta mieluummin kutsutaan sitä seuduksi. Ja seutu on jonkinlainen avoin rajaton tila, joka nimenomaan ei ole paikka. Sitten jos kirjan nimi on Seutu, joka ei ole paikka, niin se tietysti yhtäältä se kuvaa tätä nykykapitalismin keskeistä maantieteellistä yksikköä, että kuuntelette niin tai konsulttien tai sitten suomalaisen aluepolitiikan niin virkamiesten tai toisaalta kaupunkitutkijoiden ja minkä tahansa maantieteellinen tutkimuksen. Kaikkialla puhutaan siitä, että keskeisiä tilallisia yksikköjä ei ole enää valtiot. Valtiot, vaan tietynlaiset kaupunkiseudut ja toisaalta tietysti niin kuin ikään kuin tuotannon taloudellisen arvon lisäksi keskeisiä ei ole enää suljetut tilat, kuten tehtaat tai toimistot, vaan myöskin sitten niin sanottu luova kaupunkitila tai ylipäätään nämä seudut, jotka toimii nykyään kapitalismin taloudellisena keskuksena. Siitä huolimatta, että valtioita edelleenkin on olemassa, että ne instituutiot ovat tietyssä mielessä yhtä vahvoja kuin aikaisemmin, niin tilallinen politiikka on muuttunut täysin selvästi siinä mielessä, että ei ole niin enää olemassa mitään sellaista ideaa, että homogeenisesti luoda tietynlaisia infrastruktuureita vaikka koko valtion alueelle, vaan pikemminkin valtiot keskittyy tiettyjen keskeisten metropolialueiden tai seutujen kilpailukyvyn edistämiseen. Mä aina juutun tähän alkuun, ja mä en voi keskustella pelkästään tästä maantieteestä, mutta kun mä satuin eilen illalla katsomaan Yle Areenasta sellaisia vanhoja Suomen Posti- ja Lennätinlaitoksen dokumentteja, joissa kuvattiin, miten rakennetaan lennätinlinjoja ja postiyhteyksiä veneillä ja jäämurreilla ja lentokoneilla ja saaristoon tai sitten toisaalta Karjalan perukkoon. Tulee vaan täysin se, mutta on niin selvä, että okei, tämä tavallaan tietysti puhelinyhteydet on toteutettu joka paikkaan Suomessa, mutta mitä valtio tekee, kun se rakentaa aluettaan, niin ei se yritäkään jotenkin laajentaa kaikkia mahdollisia tietoliikenne- tai muita yhteyksiä mahdollisimman tehokkaasti koko alueen kohtaavan. Päinvastoin ideana on niin Suomessa kuin vielä enemmän niin muussa vaikka Euroopan maissa tai Jenkeissä on tiettyjen keskeisten seutujen taloudellisen kilpailukyvyn kehittäminen. Nämä on niitä tiloja, jotka on keskeisiä, joita me ajatellaan olevan keskeisiä myös yhteiskunnallisten kamppailujen kannalta sen takia, että ne on niitä tiloja, joissa ihmiset elää ja siinä vaiheessa, kun me kuvataan, millä tavalla työ ja tuotanto on laajentuneet koskettamaan koko elämää, koko elämän aikaa ja tilaa, niin myöskin ikään kuin nykyään luokkataisteluja tai sellaisia käydään kaikkialla ihmisten elämän tilassa näillä seuduilla, jotka ovat paikka, kun mennään tähän maantieteellisesti myöhemmin. Niillä on siitä jotain ideoita, mutta mä sanon sitten aluksi, mikä on tämä kirjan nimen Seutu, joka ei ole paikka tavallaan merkitys tai se toinen merkitys, joka siinä on. Mahdollisesti jotkut teistä on ehkä havainneet, että se on peräisin Paavo Haavikon suomalaisen modernismin tämmöistä klassikko-runokokoelmasta Talvipalatsi. Talvipalatsi on se vuodelta 1959, joka tapauksessa suomalaisen modernin runouden tämmöisiä klassikoja. Haavikko siinä kirjoittaa niin nämä rivit ovat kovin vähän todennäköiset, sillä tämä on retki tunnetun kielen lävitse kohti seutua, joka ei ole paikka. Meidän idea tietysti on, että tämä kirja eri luvuissaan käsittelee maantieteen lisäksi hyvin paljon enemmän itse asiassa kuin siitä, että käsittelee finanssipääoman ja niin sanotun tuotannollisen pääoman suhdetta, ne käsittelee tilan muutoksia niin mikrotasolla ja sen vaikutuksia meidän toimintamahdollisuuksiin. Ne käsittelee aivojen ja kielten
subjektiivisuuden psyykkeen muutoksia nykykapitalismissa, niin käsittelee tietynlaista moksellisten liikkeiden kanssa moksellisen subjektiivisuuden teorioita. Niin kaikenlaisia aspekteja ja erilaisia vallanmuotoja nykykapitalismissa niin ikään kuin globaaleista makrotason maantieteellisistä muutoksista niin siihen, millä tavalla kapitalismi vaikuttaa aivosolujen välisiin kytkentyihin. Idea on tietysti tässä mielessä itse kirja on tietynlainen hetki tunnetun kielen lävitse kohti seutua, joka ei ole paikka. Siinä mielessä, että niin kuin mä ainakin itse kuvittelen, niin valitettavasti haavikko tarkoittaa ilmauksellaan seutu, joka on paikka runoutta. Ja runous taas on jonkinlaista kielen käyttöä vai on määrättyä äärtä. Ainakin potentiaalisesti uutta luovaa tai uutta kokeilevaa ja olemassa olevia kielenkäytön muotoja vastaan jokin tavalla asettuu toimintaan. Ja me tietysti meidän niin idea on jokin tavalla, että ne käsitteiden, mitä me tässä kirjassa koetaan kaivaa tai luoda, niin ne pitäisi olla avoimia siinä mielessä, että ne ei pyri pelkästään kuvaamaan tai sulkemaan maailmaa, ne on jollakin tavalla hahmottamaan maailmaa jonkinlaisen avoimena tekeillään olevana. Tässä mielessä myöskin seutu, joka ei ole paikka. Jos me halutaan luoda käsitteitä, niin myöskään ei pidä olla tieteellisiä siinä mielessä, että valmiiksi sulkea maailmaa jonkin tietynlaiseksi, vaan niiden käsitteiden tavallaan niin kuin toimivuutta mitataan sitä kautta, että saako ne meitä toimimaan, saako ne meitä tekemään jotain, saako ne meitä koettamaan tehdä vastarintaa ja parantaa omaa elämäämme. Ja siinä on se niin näiden käsitteiden tavallaan toimivuuden kriteeri. Kriteeriin ne pitää olla muodostaa avoimia käsitteellisiä varuuksia ja niin edelleen. Ja sitten tietysti niin tässä on myös konkreettinen organisoitumista koskeva ongelma, jota ei missään kirjassa sanota suoraan, jota puuttua kyllä niin kirjasta nyt ei juuri ole kirjoittu mitään kritiikkejä, mutta niksikään kiinnittää huomiota siihen, että totta kai sitten niin idea on se, että kyse on runokokoelmasta, jonka nimi on Talvipalatsi. Tietenkin meidän niin kuin konkreettinen kumouksellisen poliittisen toiminnan ongelma on se, että meillä ei enää ole mitään. Me ei tiedetä, missä valta sijaitsee. Meillä ei ole mitään talvipalatsia. Jos me halutaan järjestäytyä kapitalismia vastaan, niin meillä ei ole mitään talvipalatsia, että me olisi mitään valtaa. Vaan me toimitaan tietynlaisessa epämääräisessä tilassa, joka ei ole mikään paikka, vaan se on jonkinlainen epämääräinen avoin seutu. Meidän sen takia tutkittava täysin uusiksi myös niitä toiminnan ja organisoitumisen muotoja, koska meillä ei ole sitä talvipalatsia, vaan meillä sen sijaan on jonkinlainen seutu, joka ei ole paikka, joka on avoin ja epämääräinen. Rajaton tila, joka on yhtä lailla meidän päämme sisällä kuin kaikkialla maailmassa. Ja Jussi voisi jatkaa tästä. Mä tuohon vähän niin mietiskelen sitä, että ehkä itse ennemmin näen semmoisen talvipalatsien paljon ympäri maailmaa, että kyllähän nimenomaan niitä metropoleja niin sijoitetaan miljardeja. Ja on olemassa semmoisia avainalueita jossain Wall Streetillä ja Frankfurtissa ja Lontoossa ja ikään kuin on olemassa semmoisia paikkoja, mutta niitä tuntuu, että aika paljon tekemisiä tai niitä on niin ainakin tällä länsimainen luonnolla uimasti ja puhumatta jossain Intiassa, missä tämä Intian suurin miljardööri on rakentanut oman pilvenpiirteensä ja yksin perheensä kanssa, niin tavallaan onhan näitä niin tavallaan palatseja ja valkeskuksia olemassa. Niin, talvipalat siinä, että se on tietty yksi paikka, jossa valtaa, missä saat kaapattua vallan, mutta jos niitä on täysin lukuisia, niin joka paikassa, niin se on mitään samaa merkitystä. Mitä se, että sä menet hyökkäät Goldman Sachsin pääkaupunkiin Wall Streetin Orinekin kanssa, niin mitä se on? Okei, onko muita nopeita heittoja tässä vaiheessa? Voidaan tietysti varmaan jatkaa sitten. Nyt yritän sanoa niin kuin jotain, ei vaan piti aika kattavan esittely ja puhuttu kauan. Minusta tuntuu, että meidän lähtökohta kuitenkin tässä, niin kuin meidän aikaisemmin kirjoissa on ollut, niin aika, miten sanoisi, kokemuksellinen se on. Kokemuksellinen tai semmoinen, miten sanoisi, mitä mä tarkoitan kokemuksellisella, on se, että ei ole olemassa mitään, kun sulla ei ole,
näe maisemaa, sä et näe, niin kuin, sä näet, sulla ei ole niin mitään valmiita välineitä, minkä kautta sä meet jonkun maiseman läpi tai että sä osaat suunnistaa jostain ja sun täytyy tunnustella enemmänkin. Ja se on niin se, mikä meidän ajatus tavallaan tässä, että nyt me ollaan semmoisessa poliittisessa tilanteessa, semmoisessa poliittisessa ympäristössä, okei, kaikki me voidaan niin tehdä kaiken näköisiä valintoja, ihan yksinkertaisia sellaisia, että minä olen vasemmistolainen ja teen sitä ja tätä ja minä luotan tähän näihin, mutta ne johtaa kaikki, ne menee päin helvettiä, niillä ei ole mitään niin positiivista tulosta. Me yritetään ajatella sitä, että miten tämä ympäristö on muuttunut, mitä täällä on tapahtunut loppujen lopuksi. Mitä on tapahtunut ja miten me voidaan niin kuin sanoa, että minä näen kaiken, minä istun täällä ja minä tiedän mitä pitää tehdä. Vaan meidän pitää yrittää haroa sitä, että miten voitaisiin tiivistää sitä kokemusta, niitä asioita, mitä meillä tässä ympärillä on. Ja yrittää nähdä niistä jotakin sellaista suoraan ja luoda niin kuin jonkunnäköisiä, en mä tiedä, työkalut on niin kuin nykyään vanhanaikainen sana, mutta jotain sellaisia niin kuin välineitä. Ja ne on aina koskettavia, että sä voi niin kuin, se on niin kuin Afrodite syntyy tuolla Kreetan rannikolla, että mä sain niin hauskasta, että se syntyy siitä meren spuumasta, mikä se on suomeksi, siis vaahdosta ja se niin kuin syntyy koskettelemalla. Sitä on niin kuin lähestyttävä asioita sillä tavalla, ei niin kuin, että sulla on aina valmis näkemys siihen, että sä tiedät, että sä oot siellä istut ja näet, että mä tiedän kyllä mitä tästä tulee. Ja se vaan, että yrittää niin kuin jotenkin koskettamalla, miten sanotaan, taktiilisesti suhtautua, ei teoreettisesti, vaan taktiilisesti. Meitä aina synnetään teoriasta ja muista. Meille teoria ei ole mitään teoriaa, ne on niinku semmoisia välineitä, joita me käytetään, yritetään niinku ymmärtää, että mitä täällä tapahtuu, yritetään koskettaa asioita. Ja se on mun mielestä niinku meidän lähtökohta ollut tässä, niinku semmoinen kokemuksellinen lähtökohta. Tämä ei ole mikään niinku koherentti teos tai sellainen, että se jees, tästä nyt ja liput liehuu ja mennään tonne päin, vaan yrittää niin kuin ymmärtää jotakin, mitä tässä ympäristössä tapahtuu. Ja eikä me ei pystytä sitä käsittämään mitenkään yksin, eikä millään tavalla, vaikka me joudutaankin olemaan yksin. Me pystytä käsittämään sitä yksin, me joudutaan vetämään kaikesta semmoisia, mutta semmoiset, mikä meillä on aina ollut niin Eetun kanssa kritiikki, semmoiset tyypit, jotka aina tietää, että tonne mennään ja noin, ja kun toi on aina tehty noin, niin me tehdään edelleenkin näin, niin semmoiset niin jotenkin meitä rassaa ja me yritetään kritikoida niitä. Sen takia siellä on paljon niin vasemmistolaisuuden kritiikkiä, just semmoisen niin perinteiset, että tiedetään valmiiksi jo, miten asiat menee, eikä olla yhtään herkkiä sille, mitä ympäristössä tapahtuu ja mitä ympärillä tapahtuu. Se on mun mielestä ensimmäinen pointti, mistä pitää lähteä omasta kokemuksesta, siitä taktiilista, koskettavasta jutusta. Me ei tiedetä, meidän pitää lähestyä jotain rantaa, meidän pitää niin kuin tunnustella, mitä tapahtuu. Se on ehkä, mitä mä nyt sanoisin, me ei olla me ollaan, kaikkien mielestä me ollaan helvetin teoreetikkoja, niin sellaisia. Toki me ollaan teoreetikkoja, me ollaan tullut kaikkeen mahdollista, mutta ei niin kuin teoreettisesta näkökulmasta, vaan käytännöllisestä näkökulmasta, että mitä tämä auttaa. Mitä mä voin niin kuin tehdä tämän kanssa. Ei sillä tavalla, että mun pitää opiskella niin kuin huulipyöreillä siellä niin kuin tunnustella, että palvoon jotakin tyyppiä, että tämä on aina oikeassa ja tämä nyt mä yritän ymmärtää, mitä tämä sanoo. Otetaan vaan sitä, mitä tapahtuu. Me luetaan paljon, koska se on niin kuin pienestä pitäen ollut sellainen asia, että pitää yrittää ymmärtää. Meille niin kuin ne on työkaluja eikä mitään muuta. Sen takia mä halusin vaan sanoa, kun tässä on jotain kuullut semmoisia juttuja. Ja mikä tämän kirjan niin kuin, tavallaan pointti on? Meidän pointti on yksinkertainen niin kuin järjestäytymisen pointti. Ulkopuolella kaiken semmoisen ikään kuin falskin retoriikan, että pitää vastustaa uusliberalismia. Mutta meitä kiinnostaa semmoiset asiat, mitä me nimitetään tässä nyt tavallaan espanjalaisista tovereilta, niin lähtee niin yhteiskuntatyöväen yhdistyksiksi tai muita. Meidän pitäisi kehittää uudet organisaation muodot, uudet ikään kuin järjestäytymisen muodot, jos me puolustaa meidän etua, meidän näkemystä maailmasta, meidän kokemusta siitä, mitä on tapahtunut. Koska se on se lähtökohta siitä, että jos sulla on kokemus jostain, että kaikki ne vanhat tavat, millä sä oot ajatellut maailmaa, ei enää toimi, niin et sä voi nyt jumalauta itse päässäsi keksiä sitä, että mitä uutta tapahtuu, vaan sun pitää kysyä ihmiset, sun pitää niin kuin keskustella ihmisten kanssa, sun pitää rakentaa jotain uutta. Mun mielestä se on peruspointti ja sen takia me tiedetään alustavasti sitä ikään kuin tulevaa tai toivottavasti tulevaa, niin jollain tavalla meidän pitää rakentaa uuden tyyppisen
uuden tyyppisen työn tai uuden tyyppisen työväen järjestäytymisen muotoja, ja sen takia me puhutaan seudusta tai metropolista, semmoisesta altaasta, semmoisesta paikasta, semmoisesta alueesta, jossa meillä menee kaikki niin puurot ja vellit sekaisin. Mä en osaa niin paremmin sanoa puurot ja vellit sekaisin, että kukaan ei tiedä, koska se on töissä, koska se ei ole töissä, mitä se tekee, mikä sen funktio tässä maailmassa on, mikä sen tehtävä on, mikä se elämän merkitys on. Muuta. Eikä se voi keksiä sitä itse. Jos se yrittää keksiä sitä itse, niin mitä se keksii? Se keksii pelkästään sen, että se on, minä olen tärkeä, minä olen täällä niin kuin ainoa tyyppi, jolla on jotain merkitystä ja kaikki muut on pelkkiä persereikiä tai jotain muuta vastaavaa. Niin se on se ja mitä, kun me ajatellaan niin nykykapitalismi, anteeksi, että mä puhun tällä tavalla niin vähän poliittisen työn, lämmin päivä ja muutakin tekemistä tässä. Niin mikä meidän ajatus on, että me ollaan kaikki ikään kuin, en sanoisi samassa veneessä, me ollaan samassa altaassa, me lillutaan siellä. Ja mikä on niin kuin nykykapitalismin keskeinen ikään kuin ihmisten hallitsemisen keino? Mulla on yksinkertainen kuvio tähän. Me ollaan kaikki työvoimaa, me lillutaan siellä samassa altaassa, meitä käytetään milloin mihinkin tehtävään. Milloin mitäkin taitoja tarvitaan. Joskus sun täytyy olla emotionaalinen, affektiivinen, sun pitää pitää huolta vanhemmista tai kaikesta muusta. Joskus sun pitää osata nakuttaa naulaa oikein hyvin. Ja me ollaan aina valmiita siihen kaikkeen, mutta millä tavalla, miten tätä meidän työvoimaa käytetään? Mikä siinä on niin oleellisia pointteja? Miten siitä, minkälainen kone, ajatelkaa yksinkertaisesti, minkälaisia koneita oli 1800-luvun koneet. Miten tai 1800-luvun alun, 1800-luvun, 1900-luvun koneet. Niissä oli kaikissa niin kuin idea se, että käytetään jotenkin jollain erityisellä tavalla työvoimaa, työkykyä, ihmisten työkykyä, ohjataan ihmisten työkykyä tekemään jollain tavalla jotakin asioita, järjestetään näiden ihmisten suhteita sillä tavalla, että ne tekee näitä asioita yhdessä ja niillä on omat erityiset niin kuin, suhteet toisiinsa ja ne koneet määrittää tarkasti se, että minkälainen on se organisaatio, mitä sä ajattelet päässä, kun sä tehtaaseen töihin. Niin ihan sama logiikka pätee edelleenkin tähän niin sanottuun, miten me sanotaan, metropoliksi tai seuduksi. Mutta nyt, mitä järjestetään? Nyt järjestetään elämää, järjestetään sitä, että minun identiteettini on tämä, minä olen tätä tai tätä ja tätä. Ja se on just se, että minä olen erikoinen, mulla on tämä tutkinto tai mä oon opiskellut tätä ja mulla on tämä, mä ajattelen tällä tavalla tai mulla on tämä. Ja se on nyt se koneistamisen muoto. Ymmärrättekö, mitä mä tarkoitan? Me ollaan kaikki siellä samassa veneessä ja miten moderni kapitalismi toimii, miten se koneistaa, miten se organisoi. Se kone on se, mitä nyt voi sanoa sille teille, niin kuin mä itse sanon, se on niin kuin tämmöinen, sulla on oma identiteetti, sä oot erityinen, sulla on oma kulttuurisi, sulla on nämä jutut. Ja se on just se mä pidän hämähäkestä. Se on se niin kuin, just joka tekee teistä tavallaan niin kuin niitä uuden tyyppisiä työläisiä, jotka uskoo siihen, että minä selviän, minä teen täällä, minä olen tulevaisuudessa niin kuin selviä, kunhan kaikki muut, kaikilla muilla menee päin persettä. Ja se on se, niin kuin se järjestämisen muoto, että jokaiselle järjestetään oma identiteetti ja jotain muuta, ja se on se uusi kone. Kone ei ole edes tietokone tai joku muu, vaan se on se, mikä yksilöllistävä, eristävä ja yksinäistävä kone on se, mikä meitä kiinnostaa tässä. Okei, meillä on tässä kirjassa kauheasti sitä, koska se on tosi hankala käsittää. Nyt olette kaikki itsenäisiä yrittäjiä, yrittäjät tehdä kaikkea muuta. Se pitää hankkia mennä työvoimaa ja uusi tapa koneistaa. Ja se meitä kiinnostaa tässä. Meitä ei kiinnosta mikään niin kuin abstrakti arkkitehtoninen idea tai mitään muuta kautta kuin se, että miten ne ilmentää tätä, miten ihmisiä järjestetään, organisoidaan, miten niitä pannaan tekemään enemmän töitä, miten niitä pannaan tekemään niin kuin aamusta iltaan ja illasta aamuun duunia jonkun muun hyväksi. Ja se on ehkä se puoli. Ja sitten jos puhutaan siitä
yhteydessä. Mä en halua puuttua, mutta että tämän takia myös aivot ja mitkä on niitä keinoja yksilöllistää, tehdä erityiseksi ja ulkopäin. Ja silloin sun täytyy puuttua aivoihin, sitä mitä sun pään sisällä tapahtuu, sitä mitä sä puhut, mikä on sun tyylissä ja kaikki muu. Aivot ja kieli on tässä tärkeää. Mä en nyt halua niihin puuttua, koska voitte lukea se kirjassa, että ne kirjoittaa niin hyviä. Kiinnostunut. Niin, ja se mikä on mun mielestä oleellista, mikä mua on tavallaan koko ajan kiinnostunut tässä on se tavallaan, että vaikka me ollaan ihmisiä, me kaikki ajatellaan, että me ollaan yksilöitä ja me ollaan neuropatteja ja kaikkea muuta vastaavaa. Meillä on aina ollut, se mikä on kiinnostavaa, ei ole niinkään se, mitä me tehdään, vaan se. Ja se on minusta tärkeää, minkä takia esimerkiksi Michel Foucault meidän poliittisessa ajattelussa edelleen tärkeä juttu on se, että mitkä tekniikat, mitkä käytännöt muokkaa sitä ja pakottaa meidät tekemään just ton valinnan. Vaikka se olisi se valinta, että sä oot vasemmistolainen tai sä oot oikeistolainen tai mikä tahansa, niin meitä ei kiinnosta se, että minkä takia sä heilut siellä joku lippu kädessä, vaan mitkä on ne tekniikat, minkä käytäntöjen avulla sä ikään kuin rupeat mieltämään itsesi joksikin tollaiseksi tyypiksi. Sulla on oma kulttuuri tai jotain muuta. Koska loppujen lopuksi ihmiset nyt ei niin kauhean erilaisia ole. Että jos nyt palaan tähän klassiseen, niin aikoinaan Herakleitossa useimmat kuvittelevat, että jokaisella on oma kieli tai oma kokemus, mutta kokemus on yksi ja yhteen. Logos on yksi ja yhteen. Ja tämä on se, me ollaan kommunisteja ilman puoluetta ja me tullaan toivottavasti kuolemaan myös kommunisteja. No siinä tuli vähän poliittista. Poliittista propagandaa ilman politiikkaa. Kiitoksia. Haluatko sä Eetu vielä lisätä? Joo, tulee kylläkin jotain kysyttävää tässä vaiheessa mieleen. Niin en sanoisi, mulla on paljon lisättävää. Mikä se nyt ihan ympäriksi? En mä tiedä, mä oon vaan. Ei, se oli hyvä tietysti, mutta nimenomaan tietysti se, että kirjan idea on se, että me minkä takia myöskin kirja päättyy sitten tietynlaiseen myyttiin, sitten mä en kuvaa sen enempää. Se, että meidän kirjoittanut idea ei se, että me halutaan kuvata, että meidän idea on se, että me halutaan jokin luoda käsitteitä, jotka avaavat erilaisia ikkunoita maailmaan, ja toisaalta sitten saada ihmisiä kiinnostamaan toimia, tehdä jotakin omassa elämässään. Että paljon tuossa kirjassa. Mitä mekanismeja meillä olisi sitten vastustaa sitä nykykapitalismia, joka pakottaa meidät identifioitumaan ilmastotietoisia? Rikkoo ne kontraktit. Siis yksinkertaisesti millä tavalla ajattele miten niin kuin perinteinen sanoisiko niin teollisuusyhteiskunnan työläinen, se, joka on kun tiedät, että se, kun meillä on määrätyt tuotantovälineet, määrätynlaiset koneet, sut pannaan tekemään töitä määrätynlaisilla koneilla, ja koneet määrittää sun suhteet siihen, että mikä sulla on niin sun kaveri suurin piirtein. Että jos kaveri on siellä, niin sulla on suhteet, niin määrittää sen, että mitä sä teet ja mitä sä teet, ja sitten, että mikä sun asemassa on ja mikä taas kaverin asema on. Sitten määrittää sen suurin piirtein, että mitä sä ajattelet ja mitä sä mietit sitä kaverista, että mikä teidän välinen suhde on, mikä teidän vaikkapa status erottaminen ja muuta. Niin siinä ja mitä sitten se määrittää myöskin tavallaan koko sun pään siltä, että mitä sä ajattelet, mitä sä mietit, mikä toi tyyppi, mikä on sun asemasi ja mikä on toiset. Niin kun sä voit ainoastaan sitä kautta edetä, että sä ymmärrät oman asemasi siinä, sanoisiko nyt tuotannon kokonaisuudessa ja tuotannon järjestämisen ja sen koneiden käytön kokonaisuudessa, sä ymmärrät oman asemat, niin sitä kautta sä voit ainoastaan niin kuin nousta sille tasolle, tai en tiedä, onko se nousemista, mutta sä voit niin kuin yhtäkkiä mieltä, että mitkä on myöskin ne, ja mitä tietysti sitten koulutusjärjestelmien kautta, että mitä sulta missäkin asemassa vaaditaan. Eli sä voit ainoastaan sieltä, että sä lähdet sieltä, että mihin sun tavallaan on lykätty tässä
järjestelmässä, niin lähtemällä sieltä liikkeelle sä voit tajuta myöskin ne kohdat, että mikä sun asemassa on tärkeää. Mikä tässä sun asemassa, jos sä nyt rikot sen lupauksesi olla kunnollinen työläinen, niin mitä sä voit yhdistää sen tavallaan näiden muiden duunareiden asemaan, sä voit helpottaa niiden asemaa tai miten sä voit rikkoa niin se mekaniikan toiminnan. Ainoastaan ymmärtämällä jollain tasolla, mä en tarkoita, että kaikkien pitää ymmärtää se kokonaisuus, mutta ymmärtämällä jollain tasolla, että sun oma asemassa on tärkeä siitä, sun oma vastarintasi on tärkeä, se, että sä itse kieltäydyt jostain, on tärkeää, että se koko järjestelmä jollain tavalla on. Se on niin kuin ensimmäinen lähtökohta. En tarkoita, että sun tarvitsee ymmärtää koko toimintaa. Niin eikä ei pelkästään se, että se kieltäytyy sitä loppukohtaa, vaan myös siitä, että kieltäytyy itse alistamasta itseään tai sillä tavalla niin, tekemään kaikkea omaa uraansa tai jotain semmoista. Mä en muista siteerataanko tuolla kirjassa jostain sitä vai ei, mutta Gilles Deleuze, filosofi, joka kanssa on mennyt, miten paljon kirjoitetaan tai käytetään, jossakin kirjoittaa suurin piirtein niin, että miten estetään ihmistä puhumaan, miten tehokkaammin estetään ihmistä puhumaan omasta puolestaan, laittamalla hänet sanomaan minä, tai kiinnittämällä huomioon aina vaan siihen, miten minä olen, mitä mulle tapahtuu. Jotenkin miten mun tulevaisuus on, niin mitä sille voidaan tehdä. Tämä on tietysti niin kuin meidän yksi idea, mitä tuossa paljon käsitellään myös niin kuin aivotutkimuksen ja muun kautta on just se idea, että me ei koskaan tosiasiassa niin aivot ei muodosta mitään sellaista systeemiä, että joku suljettu yksilö. Aivot on tosiasiassa jotain, joka muodostaa pikemminkin avoimia systeemejä. Päinvastoin silloin, kun sä niin koko ajan keskityt miettimään omaa ruumistasi ja omaa haavoittuvaisuuttasi ja omaa niin semmoista, mitä mulle tapahtuu, silloin sä et pysty tekemään mitään. Silloin sä et niin saa mitään aikaa, silloin sä et kykene vastustamaan. Pitää jollakin tavalla. Ja mä en tarkoita, että tämä on mikään sellainen asia, että jokaisen pitää tehdä tätä omassa päässä, vaan tätä jota varten meidän pitää niin miettiä, millä tavalla me luodaan jonkinlaisia jokapäiväisen elämän yhteisiä infrastruktuureita. Toisaalta millä tavalla me luodaan käsitteitä ja millä tavalla me jollakin tavalla parantaa omaa luottamustamme siihen, että me voidaan niin toimia yhdessä eikä vaan niin keskittyä siihen, mitä minä olen, koska silloin kukaan ei saa niin yhtään mitään tehtyä, jos vaan miettii itseään, mikä varmaan huomaa niin semmoisessa jokapäiväisessä niin elämässä ja työskentelyssä, miten enemmän sä keskityt miettimään sitä, että miten mä teen työhakemuksia tai miten mä täytän CVC, niin sä et ainakaan saa niin yhtään mitään tehtyä, kun myöskin ihan konkreettista kasvua. Mulla on mitä mä oon usein sanonut varmaan ne, jotka on luennoilla, niin se konflikti, se, että esittää kritiikkiä ja se, että tappelee, niin se ei tarkoita sitä, niin kuin suurin osa suomalaista ajattelee sitä, että tämä on, niin kuin, me ei olla koskaan enää väleissä. Vaan niin kuin Niccolo Machiavelli sanoi noissa kuuluissa diskursseissaan, että konfliktit on ainoa tai niin kuin, riidat on ainoa keino, jos ne on sellaisia siis riitoja, ei tarkoita sellaisia niin tyypillisiä riitoja, että vittu mä en kutsutaan enää koettaa meitä. Semmoisia riidat, konfliktit on ainoa keino, jonka avulla voidaan rakentaa hyviä, vaikka sitten niin kuin Machiavelli sanoo, mieskunto nousee, tietysti kun sä oot koko ajan tai virtuu, niin kuin se sanoo, mutta siis se on, joka syntyy hyvää koulutusta, hyvää kasvatusta, hyviä lakeja ja sitten hyvä yhteiskunta. Ja tietysti tiedätte, että Suomea on aina vain konsensusyhteiskunnassa, ja Machiavellin mukaan konsensus tuottaa pelkästään huonoja lakeja ja alistumista ja kaikkea muuta. Ja sen takia niin mä ajattelen esimerkiksi sitä, missä nyt on pyöritty semmoisen vihervasemmistopiirissä, joka on todella niin kuin, mun mielestä niin kuin, suhtautuu vastahakoisesti konflikteihin tai häpeilen konflikteihin, eikä suostu keskustelemaan yksinkertaisista niin kuin, asioista eikä kritiikistä. Niin mun mielestä niin kuin, ensimmäinen askel, jos me halutaan rakentaa jotain niin kuin, poliittista liikettä on, että se on konfliktuaalinen, ristiriitainen, että siellä on erilaisia ihmisiä, jotka törmäilee koko ajan toisiinsa ja jotka tappelee kenties keskenään, koska ne tappelut tuottaa enemmän hyvää kuin mikään niin semmoinen puhumaton ikään kuin konsensus tai muu. Että se on ensimmäinen askel. Se mikä on niin kuin mulle
poliittisen filosofian näkökulmasta, se on jossain määrin ehkä sanottu vähän tunne, niin on se, että se konfliktuaalinen ristiriitojen taistelun traditio sekä Marxilla että Marxin edeltäjillä että monilla muilla niin on keskeinen. Se hanttiin panemisen juttu, mutta en mä tarkoita sillä taas sitä, että se on niinku sellaista semmoista niinku, miten se sanoo, sellaista nettikeskustelua hanttiin panemista, vaan sellaista, että siinä on oma persoonallisuuden muuttaminen, oman itsensä muuttaminen ja sen ikään kuin peliin asettaminen. Vaikka en olekaan, Hannah Arendt tai muiden konservatiivisten, jotka nykyään on kovasti muodissa vasemmistona muodon piirissä, niin ajattelijoiden millään tavalla. No niin, sieltä oli silloin ensin toi. Niin, ihan semmoinen kysymys, että minkälaisissa poliittisissa liikkeissä ja konkreettisissa poliittisissa kamppailuissa niin näette niin kuin tavallaan jotain tai mitkä on niitä kamppailuita ja liikkeitä, mitkä niin näette selkeästi niin tämmöinen institutionalisoitunut vasemmisto ei ole teidän niin tavallaan mielestä edistyksen arvoja, mutta mitkä on niitä liikkeitä ja kamppailuita ja kysymyksiä, joissa näette niin tavallaan niitä positiivisen tai paremman tulevaisuuden niin kampia tai jotain. Mä voin tietysti aloittaa ylipäätään. Yksi niinku teema tietysti, mitä mä niinku tuossa kirjassa käydän, mielestä liittyy tiettyihin teoreettisiin keskusteluihin, mitä mä käytän. Muuta on tietysti myös se, että pitäisi niinku päästä katsomaan. Ei niinku pelkästään katsoa semmoista, mitä tapahtuu, kun ihmiset niinku menee kadulle heiluttamaan kylttejä tai niinku lippuja ja niinku huutamaan iskulauseita, vaan pitäisi katsoa jotakin näkymättömämpiä vastarinnan muotoja. Semmoisia, miten me ei niinku perinteisen valmistelun nähdä vastarinnan muodoiksi, mitkä ei välttämättä niin manifestoidu kadulle. Tämä on tietysti semmoinen, mikä me molemmat ollaan jollakin tavalla tekemissä. Meitä en tiedä, mitä se tarkoittaa, mutta meitä molempia varmaan Suomessa kutsutaan autonomeiksi tai operaisteiksi, mikä mun mielestä nyt on tietysti tämmöisessä italialaisessa työläisautonomiassa perinteisessä olennaista, kun mennään katsomaan, mitä nykyään työläiset myös niin jokapäiväisessä elämässään, eikä välttämättä näkyvässä järjestäytymisessä tekee, minkälaisia ne vastarinnan muodot ja miten niihin voidaan jonkin tavalla sotkeutua, miten niitä voidaan vahvistaa. Ja mun mielestä sen takia olennaista on niin katsoa myöskin semmoista, niin mikä ei näytä välttämättä vastarinnalta. Mua nyt niin vaan sellainen viime aikoina mua kiinnostaa paljon, minkä takia ihmiset ryhtyy vasta yrittäjäksi, milloin menee töihin, vaikka ne joutuu nyt täysin usein. Semmoinen yksi, että tapahtuu niin sekä hoiva-alalla että sitten erilaisilla kauppailla muualla tai tämmöisillä niin perustaa kahviloita ja kioskeja ja muuta. Et sä haluat jollakin tavalla päästä pois semmoista niin sanotusta palkkatyön oravan työstä tai muusta ja tietynlainen haave niin itsenäisesti yrittäjäksi, mikä tietenkään ei niin nykyään, se ei ole mikään, se ei avaa kenellekään mitään vapautta, vaan tietysti toki eläinen. Nämä on kuitenkin semmoisia, mitkä on ihmisille jokapäiväisellä erilaisia vastarinnan muotoja ja sitten niin mä ajattelin, että tietynlaiset niin kannatusta saavat verojen vastustamiseen ja muut teemat niin liittyy siihen, että minkä takia nykyvasemmisto ei tajua mitään, on se, että kun jengi, joka on niin tämmöisiä mikroyksilöyrittäjiä, pitää jotain kampaamatuolia tai muuta vastaavaa ja on ihan suuressa niin arvonlisäveroja ja sitten myöskin monien verojen kanssa ei niin kaikki innostaa vasemmista huutaa lisää veroja. Verot toimii konkreettisesti myös niin esimerkiksi nyt varmaan niin baari- tai ravintola-alallakin niin tuotannollista toimintaa keskittävinä mekanismeina ja tämmöisenä SOK-tutkimuksena. Se, että mun mielestä yksinkertaisesti semmoista, niin että joku tyyppi niin vaan niin kelaa, että mä rupean vaikka niin tuomaan röökiä Venäjältä yksityisyrittäjäksi tai jotain muuta, jolla se pääsee niin pikkasen jotenkin työskentelemään eri tavalla. Tää nyt on niin esimerkki, jota mä käytän aina ihan piruutta, niin sen takia, että se on jotain, mitä kukaan ei ajattele, että se on vastarintaa. Tai sitten on semmosia, että ihmiset ryhtyy milloin sitten vaikka jää kotiin hoitamaan lapsia. Jollakin tavalla tämä liikereillä ulos siitä.
työvoiman käyttämisessä. Se, niin niitä pitäisi pystyä katsomaan tai ajattelemaan, että mitä ihmiset tekee. Tai sitten tietysti on semmoisia niin vielä vähäisempiä juttuja, jotka liittyy vaikka siihen, jos me ajatellaan, että tuotantotyö on jollakin tavalla niin liittynyt tai siirtynyt ulos suljetuista tiloista, kuten tehtaista, että toimistojen tiimit tekee työtä joka paikassa. Potentiaalisesti ainakin kaikkialla ja potentiaalisesti joka paikassa. Niin katsoa semmoisia niin pieniä kamppailuja, joita käydään kaupunkitilan käytöstä tai käydään ylipäätään niin tilan käytöstä kaupungissa. Tietysti erilaisia tämmöisiä niin jokapäiväisen elämän uusintamisen, uudelleenjärjestämisen tavat on musta olennaisia, mikä näkyy sitten taas toisaalta tullakseni niin luuppina takaisin tämmöisiin niin näkyvämpiin yhteiskunnallisiin liikkeisiin, mitkä on nämä Occupy ja Espanjan Indignados tai muuten. Niissä on ollut hyvin keskeistä kuitenkin, että samaan aikaan kun ne on tietynlaisia protesteja tai ne on vastarintaliikkeitä, niin keskeistä on se, että me aletaan itse jollakin tavalla tekemään sitä, miten me halutaan. Ei pelkästään vaadita joltain valtiolta tai muuta jotakin, vaan aletaan itse jollakin tavalla rakentamaan ja luomaan sellaisia jokapäiväisiä rakenteita, jotka parantaa meidän elämää niin huomenna eikä jossakin kaukaisessa tulevaisuudessa. Vaikka sitten tietysti on kanssa myös niin olennaista, että näitä ei pidä niin sillä tavalla jotenkin fetisoida tai siltä ajatellaan, että ainoastaan itse organisoitu toimitaan hyvästä ja raha esimerkiksi on pahasta ja meidän pitää luopua rahasta. Niin myös sitten niin ylipäätään se, että ihmiset vaikka haluaa enemmän rahaa ilman työtä on aina kiinnostavia vastarinnan muotoja. Tuossa on huijaaminen on positiivinen merkki siitä, että ihmiset tajuaa, että ne on ansainneet rahaa myös ilman työtä. Niin, ja sitähän tapahtuu paljon. Mutta jos sä kysyt niin sellaista asiaa suurin piirtein, että mitä niin institutionaalisen vasemmiston suhteen on, niin mä voin sanoa suoraan muutaman asian esimerkiksi. Jos ajattelet niin maahanmuuttokysymyksiä, niin esimerkiksi EU:n ja kumppaneiden vapaa liikkuvuus on paljon enemmän käytännöllistä ja joka vaikuttaa myöskin institutionaaliseen vasemmistoon paljon enemmän kuin institutionaalinen vasemmisto olisi koskaan niin siinä syvässä kylkevässä tai syvässä juurissa olevassa rasismissa olisi koskaan pystynyt. Ja ne on tehnyt sen pakon edessä yksinkertaisesti sen takia, että se on näyttäytynyt ainoalta mahdollisuudelta ikään kuin se, koska tiedätte Euroopan mittakaavassa, niin vasemmistolla on valitettavasti niin sellainen ajatus siitä, että ainoat oikeat asiat on duunari vakituinen työpaikka, jos tänne tulee joku muu, niin jos se on nainen tai sitten se on maahanmuuttaja, niin se tulee laskemaan mun palkkoja. Ja mä en nyt piti sitä dokumenttia vaan yksi, mutta se käytännön ikään kuin käytännön toiminta maahanmuuttajien kanssa on sitten laillisia tai laittomia, niin se on luonut ihan uudenlaisia ikään kuin järjestäytymisen muotoja. Erityisesti tietysti Helsingin seudulla, mutta pikkuhiljaa niin kuin muuallakin. Toinen kysymys, joka on tavallaan alueesta, mikä institutionaalinen vasemmisto. Mitä institutionaalinen vasemmisto, mitä ehdotuksia ne on tehnyt? Me ollaan tuotu vittu joku perustulo tänne, me tuotiin 2000-luvun alkupuolella perustulo tänne. Ja mitä sille on tehty? Se on niin vesitetty sillä tavalla, että mä en halua niin kuin Paavo Lipposen sanoa 5 metrin tikullakaan koskea koko perustuloa. Mitä siitä on tehty? Siitä on tehty joku 400 €. Mä oon 70-luvulla opiskellut ja silloin meillä oli opintoraha juttunut ja se, mikä meillä oli edelleenkin pätevä, niin mä aina sanon, että tämä on vulgaari. Että se on tonni käteen, känti toteen. Se on niin yksi mitä? Ja sitten kuulet, tiedän, että niin vasemmiston nuoret ja monet vihreät nuoret esittää hyviä ajatuksia, mutta ne ei koskaan mene läpi mihinkään. Ja mitä sieltä tulee sitten julkisesti? Sieltä tulee ihan älytöntä tavaraa. Aivan karmeeta kamaa. Miten, kun me julkaistiin 2007, kun se oli se vai 2006, mä en muista, se vasemmisto etsii työtä. Niin mitä meille tuli? Koko niin kuin vasemmistoliitto ja kaikki, ei tää on mahdollista. Perustulo on ihan perseestä ja sitä ei voi. Sitten nyt ne on niillä niin kuin jonkunnäköisenä, meille niin kuin suurin piirtein nyrkillä päähän ja kirveillä päähän. Perustulo on täysin mahdoton ajatus. Tämä on täysin mahdoton ajatus.
Ja mitä nyt on tapahtunut ikään kuin vajaan 10 vuoden aikana, nyt perustulo. Mutta mikä perustulo? Ei se ole semmoinen perustulo, jota kukaan teistä haluaisi. Ette te haluaisi niin nähdä sitä millään tavalla. Se agenda, joka oikeastaan on kaapannut itselleen. No, oikeisto ja vasemmisto. Se menee silloin, kato, kun se politiikan kosketus on se, että kaikki muuttuu paskaksi. Ihan oikeasti. Se on niinku sellainen, on se ihan sama, onko se niinku joku vasemmistopuolue tai joku muu. Niin ei sille, minkä takia 700 keskustellaan 700, mikä on malli ja mitä on 700 €, onko se mahdollista ja mitä. Eihän silloin ole kysymys, ei silloin mitään tekemistä politiikan kanssa. Politiikka on tekemistä siitä, että me halutaan tätä, me ollaan tämän takia järjestäydytty, me halutaan tätä, me halutaan tehdä tätä. Ei sitä, että joku idiootti tulee niin kuin tuolta sitten esittelemään jotain laskelmia. Että jos se ei ole mahdollista sun laskelmien mukaan, niin me muutetaan se tyyppi sieltä. Me tehdään koko juttu, että kyllä se on mahdollista. Jos mä oon monta kertaa sanonut niin opiskelijoille, että jos 8 tunnin työpäivä tulisi nykyään niin politiikan agendalle, niin siellä kaikki olisi, että tämä on totaali mahdotonta, ei tässä ole mitään järkeä. Vittu, menkää te sinne miten Malediiveille 8 tunnin työpäivän nyt kanssa. Niin, koko juttu on niin sellainen, että ne on poliittisia kysymyksiä eikä mitään laskennallisia kysymyksiä. Vihreiden niin aivan älytön juttu. Älytön juttu. Me oltiin seminaarissa joskus 2000-luvun alkupuolella, jossa mikä se oli se hollantilaiskaveri? Niin se Van Parijs. Niin, Van Parijs. Niin siellä Ode Soininvaara esittää, että joo, me ollaan Van Parijsin kanssa hyviä kavereita. Ja sitten Van Parijsin perustulojuttu oli niin 1000 € ja sitten Oden oli niin 500 €. On 400, että maksimissaan, että se saa, että ne rekkakoskit töihin. Ettekö te nyt jumalauta tajua, että tässä niinku poliittisessa järjestelmässä on, niinku, tai politiikan alueella, niin siinä on niinku sellaista niinku jotakin, joka meidän kannattaisi miettiä ihan kunnolla, että mikä siellä mättää. Minkä takia joku Arhimäki, joka on ihan mukava tyyppi, kun se menee siihen se ei saa aikaan yhtään mitään. No miksi se saa aikaan mitään? Koska sillä ei ole olemassa mitään painetta, sillä ei ole olemassa mitään muuta teistä monet varmaan, jos on vasemmistolla. Teillä ei ole olemassa mitään, sitten siellä on olemassa omat järjestelmänsä. Se puoluejärjestelmä on sellainen, että meidän täytyy kehittää joku muu malli kuin se puolue. Mä olisin halunnut niinku semmoisen, jotkut joku just Lee ja joku muu, ne on niinku perustanut kokonaan uuden poliittisen liikkeen Suomeen. Suomessa se ei ole mahdollista vielä, ehkä 10 vuoden kuluttua. Mä en nähnyt, että oliko täällä aikaisemmin paljon pyyntöjä ollut. Tässä oli ainakin täältä puolta yksi, oliko siellä kauempaa, niin tää sulla on. Pyytänyt kauempaa. No. Ja kannattaisitteko te sitten suoraa demokratiaa, koska se teidän mielestä mahdollinen muutos asioihin? Mun mielestä ei mitään. Mä en niitä utopistisia malleja, että minkälainen on demokratia ja muuta. Meidän pitää itse luoda se malli. Me voidaan aina puhua niin kuin neuvostoista ja kaikista historiallisista malleista, mutta me eletään nyt ihan toisessa tilanteessa kuin silloin, kun nämä niin sanottu demokratia-ajattelut on tehty. Mun mielestä kannattaisi ikään kuin ei miettiä sitä, että minkälainen se tuleva demokratia on, vaan tehdä se. Alustumasta tästä touhussa, että me joudutaan itse keksimään se, että miten me järjestetään omat asiamme. Ja se on mun mielestä niin kuin se pointti. Jos meiltä viedään terveydenhuolto, jos meiltä viedään sosiaaliturva ja muuta, meidän täytyy itse keksiä, että miten me ratkaistaan, miten me rakennetaan se. Eikä niin kuin miettiä sitä, että me ollaan tuosta mietitty, tuosta on hyvä teoria olemassa. Koska ei ole olemassa hyvää teoriaa sille. Joo, mä tuosta vasemmiston kritiikistä niin mietin, ja tuosta verotuksesta puheen ollen, että mitä mieltä te sitten olette siitä, että missä määrin tämä uusliberaali systeemi aiheuttaa sen, että se verotus on yhtä kuin, että verotetaan niitä työntekijöitä ja pienyrittäjiä. Ja sitten niin toisaalta, että vasemmiston puolueet niin kun, mun havainnon mukaan niin kun on käyneet poliittista taistelua siitä, että vähän pienempiä huononnuksia tehtäisiin kuin mitä kokoomus ehdottaa. Siis semmoista näkökulmaa semmoiseen niin elämän parantamiseen ei ole ollut aikakausiin, eikä liian tietysti myöskään niin ollen tällaisten niin pienemmän pahan politiikan taakse on vaikea saada liian jengiä liikkeelle.
Niin, no se on tietysti mä oon ihan samaa mieltä tästä jälkimmäisestä, mutta se on niin tosi vaikeaa, että itse on persaukinen ja kamppailee toimeentulon kanssa, niin on kauhean kiinnostunut semmoista, että leikataanko 5 vai 7 miljoonaa ainoastaan budjetin momentista, koska se on mitenkään, mutta tietysti niin suhteessa ensimmäiseen kysymykseen, niin tuossa niin yritysten verotuksessa, että se ongelma, että perinteisesti vasemmistopuolueet on ollut myös mukana semmoisessa niin sanotussa fordellisessa kompromississa, jossa on niin ollut idea, että meillä on suuret yritykset ja niiden suuret tehtaat ja niiden tehdastyöläiset, jotka voi neuvotella vähän enemmän palkkaa. Ja sitten ne on niin ajateltu. Se niin joku sellainen tyyppi, joka ryhtyy yksin yrittäjäksi, on täysin sen horisontin ulkopuolella, että ei vaan kiinnosta niin paskaa sitä ei osata. Se on oikeasti myös sellainen, että ei osata ajatella, mikä on sellaisen tyypin asema. Koska se niin vasemmistopuolella on kiinni siinä, tietenkin niin AY-liike on jo jäsenmaksurahojensa kautta kiinni tietyssä niin semmoisessa perinteisessä kompromississa, jonka idea oli se, että suurten tehtaiden työntekijät saa vähän enemmän palkkaa ja niin edelleen tuottavuuden perusteella. Ja se ei niin vaan kerta kaikkiaan voi tajuta semmoista, että joku mieluummin on yrittäjä. Niin, mutta tietysti se on, että meillä on hyvin vähän enää niitä ihmisiä, jotka käytännössä on ikään kuin että meillä niinku ammattiyhdistyspolitiikka on aika paljon identiteettipolitiikkaa tai miten sä vähän sitä tykkäät, jos sä tykkäät, ja niin kuin koko vasemmistopolitiikka on sellaista, että jos sä tykkäät ammattiyhdistysliikkeestä, tykkäät vasemmistosta, niin sä niin kuin kannatat niitä, mutta sä et niin kuin ollenkaan pysty katsomaan, että mitä käytännön intressejä ajetaan ja mikä se on. Mä voin tietysti vaan kommentoida vielä edelliseltä suoran demokratian kysymys. Mä en tiedä, mitä se tarkoittaa täsmälleen suoralla demokratialla. Mä ajattelin, että ylipäätään olennaisempaa, niin kuin Jussikin on olennaisempaa, että mietitään jotain mallia, mikä on täydellinen. Ihmisten välisten suhteen on mietitään sitten, mikä on ne ongelmia nyt, miten me voidaan kamppailla, miten me voidaan parantaa meidän omaa kykyä toimia tässä ja nyt. Niin niitä riistoimme vallan ja kontrollimuotoja vastaan. Tietysti niin henkilökohtaisen kokemuksen perusteella, niin jos suoralla demokratialla tarkoitetaan esimerkiksi tiettyjä konsensuspäätöksentekomenetelmiä tai muita, niin mä pidän niitä ongelmallisina siinä mielessä, että ne ei huomioi reaalisesti, minkälaisia eroja ihmisten välillä on, ja ne ei pysty työstämään niitä kysymyksiä, mikä on tavallaan sama kysymys kuin mistä me puhuttiin aikaisemmin, on se, että me ei niin oikeasti tajuta, että kun me kaikki ollaan niin täysin erilaisia, vaikka me ollaan kaikki tavallaan samalla tavalla samassa liemessä ja puhuessa, niin sitten niin ihmisten tilanteet on tietyllä tavalla erilaisia ja me oikein tiedetä, miten sitä prosessoidaan, miten sitä ajatellaan, miten me voidaan toimia. Miten me voidaan oikeasti lisätä myöskin sitä kykyä, jokaisen niin tietyn kamppailuun liittyvän tyypin kykyä osallistua siihen toimintaan. Ja se on semmoinen, mikä se itse sen konkreettisen toiminta- ja kamppailukyvyn miettiminen horisontti on semmoinen, mikä tästä niin tämmöisestä, tai näkökulma on se, mikä niin puuttuu täysin semmoisesta anarkistisesta suoran demokratian. Meillä on tavallaan semmoinen harha, joka on näkyy ehkä kaikin parhaiten tuossa semmoisessa niin kuin kovin sentralisoidussa tai sitten anarkistisessa organisaatiossa. Me ajatellaan koko ajan niin kuin organisoitumista ja ihmisten järjestäytymistä sillä tavalla, että siellä niin kuin toisessa päässä on se niin kuin absoluuttisen ikään kuin järjestäytymistä jotain päätöksiä ja sitten siellä toimitaan niin, että se on joku niin kuin se on militaarinen organisaatio. Toisessa päässä on sitten niin kuin anarkohippien organisaatio, jossa koko ajan keskustellaan, että miltä musta nyt tuntuu ja koskaan ei saada päätöstä aikaa. Jos päätös on tehty, niin kukaan ei muista sitä jälkeenpäin eikä mitään. Ja musta niin kuin tämä ajattelutapa niin kuin järjestäytymisestä, niin jotenkin se kokonaan pyyhkii alle ikään kuin semmoisen ajatuksen ihmisten keskinäisestä luottamuksesta ja sen luottamuksen ja solidaarisuuden rakentamisesta. Solidaarisuudesta ja siitä niin kuin luottamuksesta, joka on kuitenkin mun mielestä kumminkin yksi niin kuin normaalimpia ihmisten keskinäisen ikään kuin yhdessäolon muotoja on se, että on jonkun asteista luottamusta ja solidaarista ja luottamuksen kasvua ja muuta, jota ei voida ikään kuin järjestää ylhäältä käsin. Ja
se on ehkä puuttunut näistä niin poliittisista organisaatiokeskusteluista. No. Mitä meillä te olette näistä yövuorokatuparlamenteista, jotka on nyt alkanut Helsingissäkin? Mitä ne on? Nuidi Flyni alkoi paljon. Ai niin joo, joo. Sori. Olemme varmaan vastuussa osittain tästä. Niin mä oikeastaan tiedän niistä kai mitään, mutta en osaa sanoa sitä. Niin, no niin, en mä tiedä sitä niin paljon. No se mitä mä tiedän, mä oon lukenut tietysti Ranskasta niitä juttuja ja Ranskassa on tietysti, en mä tiedä, Ranskassa ei ole kovin erilainen tilanne kuin Suomessa. Meillä on tietysti Ranskassa, niin kuin kaikkialla Euroopassa tehdään samanlaisia niin sanottuja työreformeja. Mutta Ranskassa on tietysti pitkä perinne ikään kuin siitä järjestäytymisestä ja tää nyt nehän on kassöörs ja hassiksen, kannabiksen polttajia, niin kaikki sanoo. Kaikki viholliset pahat sanoo, että ne on miten sä sanot, peikkiä paikkojen rikkoja ja noita filmen polttajia. Niinhän se on. Mutta Ranskassa sillä on varmaan, se on kuitenkin kohtuullisen spontaani se tasavallan aukion. Ja sitten siellä on niinku korostettu sellaisia asioita, jotka mun mielestä on tärkeitä, että meillä ei ole mitään asiaa, joka oli meillä jo aikaisemmin. Siellä on Paavo Lipponen ensimmäisiä tuomitsi näitä euromeideitä, niin se, että minkä takia nämä ei esitä mitään konkreettista vaihtoehtoa. Ja mikä oli myöskin Tiedonmenin juttelussa, että minkä takia ei esitä konkreettista, minkä takia vaan protestoidaan eikä esitetä konkreettista vaihtoehtoa, että miten pitää suunnitella, niin miten pitäisi tehdä poliittisia päätöksiä, niin se on siinä mielessä tärkeä, että se on sen levittäminen, sitä ajateltiin, että se on niin kuin Espanjan 15 M jonkunnäköinen seura, mutta ei sillä ollut mielestäni mä en voi sanoa, mä en puhuta niin tarkkaan. Mun mielestä sillä ei ole niin Espanjan asuntopiirsa 15 M. Sillä ei ole sellaista tekemistä, vaan se on semmoinen, tietysti kun se on lähtenyt sitten elokuvasta oikein se Merci Patron, kenen se on se elokuva. Mä kattelin sitä lähtenyt, se on ollut yksi puoli ja sitten yksi puoli on niin tämmöinen, mitä Suomessakin on tämmöinen opiskelija ja työläistä ja muiden niin, organisoituminen, mutta se on musta on tosi vaikea nähdä sen niin leviämistä. Se on sama kuin nämä indignados. Suomessa oli ne telttailijat ja muita. Niin kyllä musta tuntuu, että meidän pitäisi keksiä täällä ihan omat kuviot siinä mielessä. Nämä oli globaalisti levinnyt tosi moneen kaupunkiin. Niin, no on Ranskassa. Niin, että tämä mä voin niinku tietysti jakaa, että mä en tiedä Suomen niinku, se mikä tää nyt se ensimmäinen mulle tuli mieleen siitä, että se on niinku taas semmoinen, että jossain muualla tapahtuu jotain, niin me todetaan se sama Suomessa, mutta mä en niinku tiedä siitä Suomen kuviosta, niin paljon mä voisin sanoa, onko siinä kyse siinä tapauksessa joku oma idea. Se on tietysti ollut semmoinen, kun mä itse kokeillut sen tietysti aina ongelmaa, että Suomessa on välillä ollut musta semmoinen sama kuin Yhdysvalloissa on musta aina ollut, tai ei nyt aina, mutta sanotaan, että viimeiset 30 tai 35 vuotta amerikkalaisten poliittisten liikkeiden ongelma on se, että aina olennainen kamppailu on jossain muualla, eikä koskaan mun elämässä. Mun elämässä on siitä niinku, aletaan tehdä jotakin solidaarisuutta. Siitähän Pekka Eskelinen kirjoitti suomalaiset jälkikäteen Naomi Kleinin kirjaa, että miten Suomessa on semmoinen mentaliteetti, että kamppailu tapahtuu muualla, että me ollaan liian pieniä tekemään yhtään mitään, että paremmin vaan elää sitä omaa arkeensa. Niin en tiedä, että se on liian pieniä, vaan se vaan jotenkin on semmoinen kolmas maa. Olen taas semmoinen liian... Mutta sehän on meidän niin tämä perusvasemmistolaisen kritiikin yleensä pointti, että kaikki yleensä ainakin kun mä keskustelen ja me ollaan keskusteltu että sitten niin kuin erinäisesti, että niin sanottujen vasemmistovaikuttajien kanssa niiden mielestä meillä on kuitenkin niin vähän ongelmia täällä, että meidän pitää huolta noista. On ne sitten köyhiä tai on ne tuolla jossain muualla.
Ja se on oma kokemus, joka mulle on tietysti tärkeää sanoa, joka tietysti jotka tunnette feminismiä, traditionaalista feminismiä, niin se on tämä, että lähdetään omasta kokemuksesta liikkeelle. Ja perinteinen marksi lähti työväenluokan piti lähteä omasta kokemuksestaan, eikä siitä, että me säälitään jotain, brudonistit ja muut. Ja mulle tietystikin tämä anarkistit, brudonistit ja muut, niin ne on niin kauhukuva, koska ne justiin lähtee siitä, että säälitään muita ja puhutaan muiden puolesta ja edustetaan muita ja tehdään töitä muiden puolesta, on ne sitten maahanmuuttajia tai köyhiä työläisiä tai marginalisoituja, koska mä näen sen niin kuin akateemisesta näkökulmasta siinä, että sillä tavalla, mä olen kertonut teille monta kertaa, monelle, jotka akateemista näkökulmasta, että siellä minun pikkuinen köyhä työläinen, joka ei saa puhua mitään, niin minä puhun hänen puolestaan, niin minun on tärkeää pitääkin se siellä, pää kiinni siellä, että minä puhun sinun puolestasi, minä tiedän paremmin mitä sä ajattelet. Ja se on niin kuin se pointti, jota mä en koskaan sietänyt niin sanotussa vasemmistolaisuudessa tai vasemmistossa. Sitä, että puhutaan toisten puolesta, kun pitäisi tehdä yhdessä toisten kanssa ja olla sama. Meidän pitää olla yhteisiä kokemuksia, jakaa ne yhteiset kokemukset, eikä niin kuvitella, että meillä on, joten me voidaan puhua noiden puolesta, koska ne on köyhiä ja niillä menee tosi huonosti. Kokemuksia ja ennen kuin jatketaan keskustelua, niin mä ehdottaisin, että pidetään semmoinen lyhyt tauko, noin 5 minuuttia, jos halutaan, että lasia tai muuta. Ei ole mitään keskustelua, mähän paasaan. Ja sitten voitaisiin ottaa tätä keskustelua, tämä Janin puheenvuoro mukaan. Hänellä on ollut kyllä pitkään tämä puheenvuoro. Se olisi hyvin lyhyt. No varmasti. Tämä on niin keskeinen asia ja sopii hyvin tämän tauon alla, että minua on hirveästi häirinnyt tässä muuten mukavassa joukossa se teoria vihamielisyys, että kun yliopistossa nyt tietysti on menetetty monta tiedekuntaa tälle porvaristolle ja liberalismille ja muille, niin eikö enää yritetäkään sitten hysätä sitä pientä kriittistä porukkaa siellä ja toivoa, että he tekevät teoreettista kehitystyötä, josta meillä on hyötyä, koska muutenhan me ajaudutaan samaan tilanteeseen, jota nimenomaan markkinaliberaaliset suosittelevat, että otetaan samat käytäntöä käyttöön kuin muurahaispesässä. Jokainen tekee mitä sattuu mieleen juolahtamaan ja vähän juttelee naapurin kanssa sarviensa heilutella ja siitä se homma kehittyy. Eli ei mitään johtolankaa. Mä en tiedä muurahaisten käyttäytymisestä. Niitä mä en tiedä, sitä oli montti paikalla joskus, mutta Eeta voi vastata. Mä en tiedä, mitä muurahaiset ajattelee. Mutta Eeta voi vastata. Eikö se mun mielestä ongelma meillä niin kuin mä voin puhua nyt niin yliopisto-opettajan näkökulmasta, niin ongelma on se, että tai mä tiedän, onko se nyt ongelma, mutta se ongelma meillä, että yliopisto on koko ajan enemmän formalisoitunut ja semmoinen, että eipä siellä, se mitä minä ja mä luulen, että suurin osa meistä etsii, niin on sellainen ikään kuin, että ei niinkään kehittää teoriaa yliopistossa, vaan eikä mitään teoriaa, vaan päästä ulos yliopistosta tai tehdä niin sitä yhteistä näkemystä yliopiston ulkopuolella, koska yliopisto on aika vaikea paikka. Aika vaikea paikka oikeasti. Siellä, jos se olisi pelkästään kiinni meistä ikään kuin opettajista ja muista, niin se olisi erilainen. Mutta kun siellä on tapahtunut viimeisen 20 vuoden aikana niin paljon, että ei meillä ei juurikaan ole sananvaltaa mihinkään asioihin. Ja se mikä on niin ongelma, ja tämä nyt voi sanoa pitkälti, koska mä olen itse aloittanut opiskelun 70-luvun alkupuolella, niin 70-luvun alkupuolella vielä, niin vaikka mä tunkin vähän epämääräistä piireistä, niin 70-luvun aikana niin opettajat, opiskelijat, tutkijat, ei ollut kauheita eroa. Istuttiin samoissa opintopiireissä lukemassa samoja kirjoja, mutta sitten meillä alkoi niin systemaattinen, sanotaan sitä sitten uusliberaalit, mä en sanoisi niin, mutta systemaattinen hajotustoiminta siitä, että meillä hajautettiin tutkijan urat, opettajan urat, opiskelijasta tuli pelkkä opiskelija, eikä enää niin mikään sellainen keskustelukumppani tai mikään sellainen, joka olisi mukana. Ja sitten hajotettiin ne ja
se hajottamistyö on mun mielestä yksi esimerkki siitä, mitä se tämä nyt uusi liberaali politiikka sitten on, että ei pelkästään tutkija, opiskelija, opettaja, vaan myöskin jokainen ihminen, jokaisella on oma roolinsa, jokaisella on oma paikkansa, jokainen antaa parhaansa omassa asemassaan ja me tarkasti yrittää määritellä aina, että mitä ne paikat on. Nyt sinä olet täällä, nyt sinä olet täällä, nyt sinä olet täällä ja kun sä pääset tänne, niin sä voit tehdä taas tätä. Ja se on ikään kuin se, mitä mä oon yrittänyt monta kertaa sanoa, ne on niin kuin uusia vallankäytön muotoja, joita me ei olla onnistuttu ikään kuin haarukoimaan ja näkemään se, että ne on niin kuin uusia semmoisia ihmisten eristämisen muotoja. Nyt kun sä oot tässä roolissa, niin sun pitää tehdä tätä, sun pitää käyttäytyä näin ja sä et saa hyppiä tästä yli. Ja ne on niin kuin sellaisia, joihin me ei ole pystytty oikeastaan vastaamaan millään tavalla. Eikä me pystytäkään, mutta teidän pitää itse keksiä ne niin kuin tuskalliset asiat, justiin se, että miten pääsee siitä, esimerkiksi tässä tapauksessa, että toi on yliopiston opettaja, toi on tommonen ja toi, jos pystytte niin kuin liikkumaan niiden roolien tai asemien yli, ei sillä tavalla, että ne on pelkästään formaalisti liikuttavissa. Mä tarkoitan formaalisti liikuttavissa sille, että tuo nyt on tehnyt väärin mulle, se on antanut mulle väärän arvosanan, tai että mä oon antanut tuolle väärin, tai jotain muuta vastaavaa, vaan niin kuin jotenkin tiedollisesti ja yhteisesti pääsemään siitä yli. Niin se on mun mielestä tärkeämpää kuin mikään muu. Rikkoa ne eristämisen käytännöt, mitkä jakaa meitä kaikkia. Ja ne eristämisen käytännöt ei ole pelkästään tämmöisiä niin kuin, vulgaaria opiskelua, vaan ne on myöskin poliittisen eristämisen käytäntöjä. Minä olen niin kuin vannoutunut vasemmistolla, minä olen vannoutunut vihreä tai minä puolustan tätä näkemystä. Miten me onnistutaan rikkomaan ne? Kun ihmisten elämänkäytännöt, elämät ei ole kovin erilaisia. Ihan samaa, valitettavasti ihan samaa paskaa. Ja se on mun mielestä se, mitä me ajatellaan, mitkä on uusien yhteiskuntatyöväen yhdistys. Jos ajattelee 1830-lukua, 1820-lukua, chartisteja ja uutta työväenliikettä, miten luette Marxin teoksia, niin mikä siellä on se, niin tämä työväen erinäisten suutareiden, räätäleiden ja muiden niiden niin tämän omien ammatti-identiteettien rikkominen ja näyttäminen, että te olette nyt jumalauta ihan samaa proletariaattia kuin me. Sehän siellä oli se keskeinen. Ja kukaan ei oikeastaan tiedä, mutta on niin harvinaista, kukaan ei tiedä kuinka paljon niin pari tyyppiä, niin kuin Marx ja Engels. 2 ukkelia, enkä mä nyt vertaa niitä missä millään tavalla niitä. Niin ne teki helvetisti töitä sen eteen, että ne sai sen hajanaisen ikään kuin epämääräisen liikkeen, niin epämääräiset niin kuin protestit niin kuin yhdistettyä sitten Saksan työväenpuolueeksi, Euroopan kommunistiseksi internationaaliksi, sosialistiseksi internationaaliksi. Eikä se ole niin kuin mitenkään mahdoton tehtävä. Se vaatii vain sitä, että ei niin ajatella sillä, että räätäli on erityinen, suutari on erityinen. Eikä ne on kaikenlaisia epämääräisiä, jotain perinteiseksi jääneitä niin maataloutta. Sitten on kaikenlaista sekalaista rupusakkia niin nykyään saattaa, joka on vaan kusessa ja sitten se lähtee sitten järjestelmästä, eikä mistään ruokaa. Mutta tietysti mä ymmärrän ton idean, mutta mun kokemus nyky-yliopistosta, kun mä menen puhumaan yliopistotyypeille, mä kuitenkin tulen itse nimenomaan yliopiston ulkopuolelta olemassa nykyään on teoriassa. Yliopiston jatko-opiskelijat, vaikka kukaan ei mulle myönnäkään mitään rahoitusta, kun niiden mielestä tutkimukset on ihan vaikeita. Pikemminkin. Mun kokemus on se, että kun mä menen ikään poliittisten liikkeiden näkökulmasta puhumaan yliopistotyypeille näistä mieltä, että on liian vaikeita, en ymmärrä. Ei jotain yksinkertaisempaa. Ei musta semmoinen se idea siitä, että yliopistosta on semmoinen paikka, mikä kannattaa suojellaan mulle äärimmäisen vaikea. Se on taas ollut ongelma kaikissa tietyissä yliopistoliikkeissä, vaikka viimeisen 10 vuoden ajalta, että jos meidän ei ruveta puolustamaan nyky-yliopistoa, niin mä en näe siihen mitään syytä, koska se on kuitenkin nykyisessä muodossa on ihan täysin perseestä ollaan mestä, josta ei ikinä ollut. En mä ole oppinut yliopistolla yhtään mitään, vaikka mä
muodollisesti vietin yliopisto-opiskelijan 14 vuotta, niin en siellä koskaan oppinut yhtään mitään. Ainoa niin tuli sitä kautta, että sä tapaat siellä jotain tyyppejä ja semmoiset itse jonkinlaisia kuvioita. Vaikka sä kuitenkin useamman kielen käytät. Kielen käytin hyväkseni yliopiston kielikeskuksen palvelun, koska mä en kieliäkään siellä oppinut, kun sitten mä niin kävin siellä yhden kurssin ja menin johonkin kapakkaan puhumaan espanjaa, että siellä mä ne kieletkin oikeasti opin. Siis niin, joo. Mutta se itse asiassa, mehän vaikka mä oon vanha ukkeli jo, niin meillä on sama kokemus siitä, että suurin osa, ja tästä mä oon tietysti monta kertaa kirjoittanut, että monet niistä taidoista ei ole periaatteessa mitään yliopistoa vastaan, koska ne maksaa paljon. Mä oon Ukkasen Jani ja edustan tämmöistä lukijanäkökulmaa nyt tähän teokseen tai jonkinlaista analyysiä tähän hommaan. Oletan, että mut pyydettiin tähän tämmöiseen lukijakriitikko-tehtävään sen takia, koska olen itse asiassa maantieteen jatko-opiskelija ja jonkin verran aikoinaan etenkin graduvaiheessa ja sitten myöhemminkin niin perehtyy tähän kriittisen maantieteen teoriaan ennen kaikkea, jota tuolla ja kriittisen yhteiskuntateoriaan, joka tässä kirjassa, vaikka tässä nyt aika paljon Jussin puheenvuorossa varsinkin, niin tavallaan vedettiin alaspäin sitä akateemista kontribuutiota, niin tuolla on hyvin paljon kyllä semmoisia monen suuntaankin sohasuja, joilla on arvoa kyllä akateemisen keskustelun kautta. Ja luulisin, että se on niinku se tausta josta minut tähän on tavallaan kutsuttu tai taidettu paikan päälle. Ja ensinnäkin mä sen haluan sanoa nyt tähän alkuun tavallaan tämän alkupuolen keskustelun tai alku 2/3, 3/4 pohjalta, että tässä nyt nuoleskeltiin aika paljon tämän kirjan semmoista niin kuin loppukarkkia tai tämmöistä niin kuin sitä järjestäytymisen dynamiikan toimintaa ja tämä kirjana niin pitää sisällä aika paljon semmoista käsitteellistä työtä, analyyttistä työtä ja myös niin kuin käytännöllistäkin aineesta, jota tässä nyt ei sillä lailla lähdetty erittelemään. Että tämä ei tosiaankaan tähän keskusteluun, jota tässä ollaan käyty, niin mitenkään tyhjene tämän kirjan niin kuin anti. Ja minä yritän kohta tuoda muutamia näistä tämmöisistä teemoista vielä tähän mukaan, koska se saattaa ehkä monipuolista tätä loppuvaiheen keskustelua ja nostaa sellaisia ehkä uusia kysymyksiä. Ja samoin, jos Jussille ei tule herää sitä kautta jotain semmoisia koukkuja myös, joita sitten vielä on välttämättä ehtineet niin kuin heitellä, niin sieltä voi tulla ehkä jotain semmoista. Ja se, mistä Eetu nimenomaan lähti tuossa liikkeelle, että kirja on niin kuin yritys avata tavallaan kieltä, luoda uusia käsitteitä, luoda käsitteitä ja tehdä tämmöistä käytännöllistä yhteiskunnan muutoksen työtä. Se on kyllä semmoinen niin kuin kantava metodologinen linja, jos ajatellaan siis Deleuzen työtä ja näin, niin joka kyllä kulkee tämän kirjan läpi ja näiden eri yhteiskunnan osa-alueiden, joita tässä kirjan eri luvuissa siis käydään läpi aika hyvin mukana. Ja ne käsitteet, joita tässä tuodaan, tai joita tässä ehkä kokeillaan vähän, että sopisiko ne tähän palikkalaatikkoon, jonka kanssa tässä ollaan tekemisissä, ne ei välttämättä ole edes nyt kovin uusia, vaan se merkitys tulee just siinä, että miten ne otetaan tavallaan käyttöön ja missä yhteyksissä niitä halutaan tuoda. Ja ne ei välttämättä aina toimi tai kaikkien kohdalla toimi, mutta paljon semmoista niinku kokeilua tässä on tehty. Ja siis jos ajatellaan tätä niinku otsikkotasolta, tätä seutua, joka ei ole paikka, tätä metropolikysymystä, niin itsessään tämä metafora tästä paikattomasta seudusta, paikantumattomasta tilallisesta toiminnasta, niin se jo itsessään siis kulkee aika hyvin tämän kirjan niin kuin näiden eri vaiheiden läpi eli alkaen kapitalismin kritiikin tai kapitalismin toiminnan analyyseistä ja edeten siitä ihmisen elämän tiloihin, elämän paikantumisiin ja näihin arjen käytäntöihin, jonka kautta päästään sitten enemmän tämmöisiin perinteisiin maantieteen tilallisiin rakenteisiin, kaupunkimuotoihin tai näihin metropoliin tämmöisessä perinteisemmässä muodossa tilalliseen toimintaan, niin sekä näiden kritiikkiin ja sitä kautta sitten edetään tässä kirjassa. Tässä tapahtuu tietynlainen siirtymä tämmöistä perinteisestä spatiaalisesta ajattelusta, niin sitten tuossa niin 4. luvun tienoilla tapahtumien ja sitten psyykkisten kapasiteettien ja aivojen kautta kielelliseen toimintaan ja sitä kautta sitten näihin taisteluihin. Eli minä ainakin luin tätä kirjaa nimenomaan tämmöisenä
näiden eri osa-alueiden selkeänä aika hyvinkin selkeänä kokoamisena, jossa lähdetään liikkeelle niistä aika perinteisistä tilallisista muodoista, jotka liittyy talouden kaupunkisuunnitteluun, tämmöisten rakenteiden toimintaan ja niiden vaikutuksia meidän elämään erilaisia hallintomekanismeina ja kontrolleina. Ja edelleen sitten koko ajan lähemmäksi sitä ihmisen niin psyyken toimintaa ja kieltä ja aivoinen tätä ulottuvuutta. Se on semmoinen tietynlainen narratiivi löydettävissä. Tämä saattaa olla yksi tapa lukea tätä kirjaa, joka mulla oli hyvin miellyttävä etenemismalli. Ja lopussa tietysti sitten tämä katki, joka on nämä kamppailut ja tämä yhteiskunnallinen organisoituminen, joka nyt selvästi on se joka tässä on pinnalla. Sitten tässä niin kuin tosiaan sanoin, kun sanotaan, että tässä nosti esiin tämä kysymys tästä tieteestä tai yliopistosta tai ei-tieteestä. Tämä on tämmöinen tietynlainen silmäkääntötemppu, että sillä tavalla, että tämä kirjan niin kuin Eetu ja Jussin koko tämän niin kuin jonkinlaisen uran tai tämmöisen työskentely ja just tämä käytännöllisen kokeilun ja hapuilun yksi formaatti on yksi muoto ollut just yhteiskuntafilosofian ja yhteiskuntateorian kääntäminen ja tunteminen eri kielillä ja eri ympäristöissä. Ja sillä saralla tämä kirjan nämä eri osat pitää kyllä sisällään semmoista tavaraa, joka on aika kovaa myös, jos ajatellaan yliopistoa laajemmin, ei instituutiona, vaan niin akatemian toimintana, jota se ehkä joskus on ollut tai ainakin yrittänyt olla ettei se samastu näihin hallintomalleihin. Niin semmoista työtä tässä on niin taustalla paljon ja siellä on varmasti semmoisia virtauksia, jotka kulkee tuolta tavallaan eri kirjoista eteenpäin ja on jalostuneet sisäkautta, että ei kannata sillä tavalla mennä lankaan, ettei kyse olisi teoreettisesta työstä. Mutta siinä Jussi oli oikeassa, kun sanoi, että tässä kirjassa ei ole tekemässä semmoista niin käsitteellistä jotain ylätason kartesiaanista mallia yhteiskunnan toiminnasta ja rakenteesta, vaan enemmänkin se on just sitä kielellistä kokeilua ja ilottelua. Ja se näkyy muun muassa siinä, että tämä on tämmöisiä niin Harlequinin romaaneissa on tosi paljon vaikkapa seksiä sisällä erilaisissa muodoissaan ja tämmöisiä kielikuvia. Ei tietenkään minään banaalina ulkopuolisena kuvauksena, vaan enemmänkin niin yhteiskuntajärjestelmän rakenteena. Jonkin verran myös väkivaltaa ja muita tämmöisiä kivoja juttuja, jotka tuo niin lukijalle semmoista niin iloista mieltä. Ja minun mielestä tässä näkyy myös se käännöksen rooli, että tämmöinen käsitteiden luomisen ja muun, että se kieli ei ole mikään semmoinen näille herroille niin aina mikään semmoinen pelkästään täsmällisen sanomisen kanava, vaan enemmänkin myös semmoinen kokeilu, että siinä liutaan ehkä vähän niistä merkityksistä sinne runouden puolelle tai tämmöisen sen kokeilevan työn puolelle. Sillä tavalla siellä on semmoisia vaiheita, jotka on aika niin esteettisestikin latautuneita ja varmaan se on tärkeä kysymys teidän suuntaan, että onko tämä niin tämmöinen tärkeä tai onko tämä niin harkittu ja tämmöinen tärkeä keino myös tässä tavallaan sen yhteisön luomisessa tai tämmöisen yhteisten näiden käsitteiden niin sen jatkotyön kannalta, että tavallaan siirrytään tässä niin tavallaan tarinankertojan rooliin tai tämmöiseen esteetikon rooliin myös siinä kirjoittajana, koska niissä kohdissa tämä kirja on ehkä myös osittain vahvimmillaan. Itselleni niin maantieteilijänä niin mistä mulla on eniten käyttöä varmasti eteenpäin mennessäkin tämän kirjan kanssa, tai missä siis on semmoiset niin vahvimmat avaukset sillä saralla, niin löytyy tuolta 3. osan tätä just seudun dynamiikkaa ja tätä paikan käsitettä avaamisessa aika vahvoissa etymologisissa luvuissa, joissa ollaan siirrytty sinne aika perinteisenkin käsiteanalyysin puolelle, mutta sitten otettu ehkä askel siitä eteenpäin vielä. Siellä on pitkät, monen sivun osiot siitä ja semmoista niin näkee harmittavan vähän minun mielestä tuolla kirjoittamissa tämän tyylistä
irtautumista näistä hommista, mutta irtautumista siitä perinteisestä niin kuin tutkijan sen positiosta. Ja siinä on myös, jos täällä on maantieteilijöitä, niin hyvin kiinnostavalla tavalla otettu mukaan myös keskusteluun monia kriittisiä maantieteilijöitä, joita aika vähän minun mielestä viime aikoina Suomessa siteerattu. Esimerkiksi Neil Brenderin töiden suhteen on tehty kovastikin töitä, tai en tiedä koko kovasti töitä. Itselle se oli ainakin niinku semmoista, että sitä oli niinku mukava, että ne oli tuotu ja kaitettu esiin ja otettu käyttöön. Tässä sitten sanottakoon tästä, kun puhutaan paljon tästä niin talouskriisistä, talousjärjestelmien kritiikistä ja organisoitumisesta, niin se tekisi aika helpon työn niin niputtaa tämän tämmöiseksi aikalaisdiagnoosiksi. Ja lukea sitä tavallaan pelkästään tässä hetkessä ja tässä vaiheessa, mikä tässä just siltä tullut tuossa puheenvuorossakin, että tämä ongelmat on tästä hetkestä. Mutta mä en ihan osta tätä täysin sillä tavalla, että kuitenkin tätä hetkeä on tavallaan venytetty jo aika pitkälle, että tämä kritiikki on tavallaan ollut läsnä jo ainakin 15 vuotta tai sieltä 2000-luvun alusta, varmaan pidempäänkin, mutta että siinä mä näen, että se hetki, se murroskohta on tavallaan siirtymässä ehkä jotenkin vähän eteenpäin, että se on vähän muutakin pelkästään semmoista aikalaisdiagnoostia. Toi aikalaisanalyysi on henkilö sosiologin väite aina aikalaisanalyysi on sitä verran niin kuin nähdä. Siis voitaisiin katsoa, että mitä täällä tapahtuu. No ehkä se on huono sana, mutta siinä just että 1800-luvun kuvaukset niin voi olla sen niin hyödyllisiä keinoja astua sen aikalaisanalyysin ulkopuolelle. Ja just mitä tuolla on tehty, tässä kirjassa on tehty paljon sitä vertailuja näihin aiempiin vaiheisiin, niin se etenee se kysymyksen asettelu paljon pidemmälle siellä minun nähdäkseni. Mutta tässä nousi yleisöltä tämä vertaus tuohon Naomi Kleinin kirjaan, Tämä muuttaa kaiken, ja Teppo esipuheeseen, äskeisen Teppo esipuheeseen siinä. Ja mun mielestä se on aika kiinnostava vertaus. Minun itse ajatellut ihan suoraan näin, mutta siinä on toinen kirja, joka on tässä niin kuin viime aikoina tullut, joka pitää sisällä aika massiivisen joukon tämmöisiä erilaisia keissejä tästä olemassa olevasta kriisistä ja tavallaan keinoista hakea niihin ehkä ratkaisuja tai rakentaa jonkinlaista uutta yhteistä toimintaa. Vaikkakin vähän perinteisemmässä tämmöistä enemmän ylhäältä katsomassa analyysissä ja perinteisemmissä liikemuodoissa, mutta siltikin mun mielestä siinä niin on hyvä paralleeli, tämmöinen parivaljakko näitä kirjoja lukee. Saattaa olla vähän epäoikeudettu teidän näkökulmasta, mutta just tätä niin kuin kriisianalyysiä ja siihen liittyviä erilaisia dynamiikkoja, niin mun mielestä tästä niin löytyy hyvä resortointi näiden välillä. Varsinkin siis sen takia, mikä minua ehkä eniten jäi tässä kirjassa niin kuin kaivelemaan läpi tämän kirjan, että tätä niin kuin ympäristöä tai mikä ikinä onkaan tämä maapallo jossa ollaan, niin se tilallinen ulottuvuus, vaikka se ei olekaan paikka, niin siellä tapahtuu aika paljon kaikenlaisia resurssien riiston ilmastonmuutoksen, ympäristön huonontumisen prosesseja, jotka on ihan sillä ytimessä myös tässä työvoiman dynamiikassa ja työvoiman aseman heikentymisessä. Ja jos tämä Klein taas pidetään yllä, niin myös siinä niin organisoitumisessa, niin tämän niin kuin kapitalismin kriittisen liikkeen uusien yhteisten tilojen organisoitumisessa ja siinä toiminnassa. Mutta tietenkin sit ajatellaan, että tämä on aika jyhkeä opus, niin se varmaan ihan loogista, että se joku teemakokonaisuus niin jää semmoiseksi sivuhuomioksi tai tämmöiseksi alaviitetason nostoksi. Tässä tapauksessa se minä ainakaan en onnistunut lukemaan sitä ympäristöä. Se on ihan lyhyesti sanotaan, koska mä jaan tavallaan sun näkemyksen, mutta toisaalta se toisaalta meidän idea, mutta ehkä se tulee seuraavassa opetuksessa. Toisaalta meidän se idea on se, että ei voida enää erotella niin ihmiseläintä ja sen biologista olemassaoloa ja sitten sitä ympäristöä toisistaan. Meidän täytyy miettiä
seuraavissa opuksissa tai seuraavissa jutuissa tavallaan enemmänkin sitä, että ei erottelua luonnon ja ihmisen välillä, vaan ihmisluonnon riistämisen ja ihmisluonnon hyväksikäytön käytäntöjä. Ja sen takia me osin on, mä myönnän, että se on semmoisena niin kuin luontotematiikkana, niin meillä se ei ole läsnä, mutta meillä on niin semmoinen, mitä se sanoo, se on alitajuinen se, että sen enempää ihmisluontoa kuin luonto, me ajatellaan nyt saman asian, mutta se on ihan totta. Se on ihan hyvä pointti, mutta mun mielestä me ei voida enää erotella ikään kuin ihmisluonnon erottamista, koska tämä on tärkeä pointti. Tärkeä pointti, jos me ajatellaan sitä, että miten esimerkiksi erilaiset vihreät liikkeet ja miten erilaiset niin ekonomistit ajattelee Eurooppaa, että ne ajattelee, että Euroopasta pitäisi olla tällaisen biotalouden ja sen vihreän talouden alue. Ja niissä on koko ajan läsnä sellainen ajatus, että olisi mahdollista erottaa ihmisluonnon riistäminen ja sitten luonnon riistäminen toisistaan. Ja ehkä se on se, mutta se on minusta hyvä pointti, mutta me ei varmaan kyetä siitä, että se olisi laajempi. Mulla olisi ihan lyhyesti. Kun mä pääsen kohta puheenvuoron loppuun, että mulla ei tämä ihmeellisempiä kritiikkiä, niin ei mut siis tää itse asiassa, sori, tää just tämmönen post-environmentalistinen tai postnaturalistinen ajattelu, niin se on kyllä kriittisessä ympäristötieteessäkin nyt ihan niinku noussut, jos nyt tieteen puolella käydään hetki, niin, ja jaan tuon Jussin huomioon. Sitten tästä vielä ihan loppuun vaan, että siis tässä kirjan loppupuolella, mitä tästä vastarinnasta on puhuttu nyt tässä, niin siellä nostetaan tämmöisiä tietynlaisia vastarinnan-hahmoja kokeiluluontoisesti, tämmöisiä kielisiä koneita, joita voi ehkä ajatusleikinomaisesti kokeilla omassakin elämässä. Ja, no, se sitten kyseenalaistaa, se on avoin kysymys, että mihin asti ne sillä lailla kantaa tai mikä se niin tarkoituskaan, koska tässä ei ole tarjoamassa semmoista karttaa niillekään muutokselle. Niin kuin tuossa tuli aika hyvin selväksi tuossa aiemmassa keskustelussa, vaan enemmänkin kokeillaan niitä tapoja ajatella uusiksi. Mutta sitten taas noista niinku konkreettista vastarinnan keinoista, niin siinä se spektri, jolla tässä liikutaan, niin se menee paljon rankempiinkin. Tai just nämä, mitä tuossa aiemmin puhuttiin, verotuksen verojen maksun tietysti muista, niin se, että se tietysti tästä niin haluaa kaivaa poliittista tämmöistä ohjeluettelua jollekin institutionaaliselle puolueelle, niin sieltä on helppo kaivaa myös semmoisia aika järeitäkin toimintaohjeita siihen. Mutta se fokus mikä niin on siinä oman elämän tai arjen tai tässä tilassa enemmän, niin se kantaa kuitenkin ehkä tietenkin pidemmälle, miten sitä yhteistä tilaa ja tavallaan vapaata tilaa avataan tässä hommassa. Mutta sitä ympäristöheittoni on tämä mun niinku voimakkain kysymys. Se on tosi hyvä heitto. Ja se on mun mielestä se on olennainenkin tässä, koska me on tietysti mä voin sanoa niin omasta näkökulmastani, että okei, että se niin tavallaan jaan näkemyksen tuosta, mutta mä en koskaan enää viime vuosina en ole ajatellut niin ympäristöä jotenkin erilaisena tai luontoa jotenkin erilaisena. Meidän pitäisi niin pikemminkin, kun me ajatellaan niin luontoa jonakin taas sellaisena ikään kuin säilyttämisen suojelun kohteena, niin meidän pitäisi ajatella myös sitä osana me ollaan oma. Se on osa meidän. Me ollaan niin kuin, miten se sanoo, me ollaan myöskin luontoa. Ihminen on myöskin eläin. Sen ihmiseläimen ikään kuin, koska se mitä nykykapitalismi tekee ja mitä nykykapitalismi tekee, sehän mitä se hyödyntää. Ei se hyödynnä niin kuin luontoa abstraktina tai jonain meidän ulkopuolella, se hyödyntää meitä, ihmistä luonnollisena oliona. Meitä niin kuin luonnollisena oliona, joilla on kyky kieleen ja kaiken näköisiin tällaisiin asioihin. Ja se on niin kuin se luonnon muokkaaminen ja luonnon alistaminen ikään kuin tuotannon tarpeisiin on siinä.
Ja siinä mielessä mä sanon niin suoraan, että mä oon lukenut paljon kaikennäköisiä tällaisia biotalous ja muita juttuja, biotalous ja kestävän kehitysjuttuja ja erinäköisiä vihreitä juttuja. Ja musta niissä on aina niin kuin hankala pointti mulle niin kuin vanhana marksistina on, että ne ei niin kuin katso sitä, että itse asiassa se mitä hyödynnetään nyt ja mikä on, niin kuin, ei ole pelkästään ikään kuin se ulkopuolinen, se miten se on, ulkopuolinen biologinen tai naturaalinen luonto jossain tuolla meidän ulkopuolella, vaan se on samalla se ihmisluonto ja se on niin kuin tavallaan se meidän pointti. Mutta toi sun pointti on todella hyvä, joka koskee ei pelkästään meitä, vaan kaikkia muitakin niin kuin tästä. Me ei ole koskaan onnistuttu käsitteellistämään sitä muutosta, mitä on tapahtunut kapitalismissa 70-luvulta lähtien, että ei ne uudet luonnonvarat, ne ei ole pelkästään öljyä, ne ei ole pelkästään niitä pelkästään noita metsiä, ei pelkästään mineraaleja, vaan ne on myöskin meidän omia kykyjämme, ihmisluontoa, lisääntymistä ja kaikkea muuta, mitä voi sanoa. Me muistaakseni siteerataan siellä, mikä se on pieni kirja, se italialaisen. Ja ne on niinku uudet luonnonvarat, ei niinkään öljyä, vaan ne on niinku niitä meidän ihmisruumiiseen liittyviä juttuja. Niin, se on niin, Sara Ongaara, se on hauska pieni kirja, mitä se on tehnyt. Ja se, musta se on ehkä niinku sen, jos puhutaan niin vasemmistolaisympäristöstä, se on niin vihervasemmisto. Se on niin suurin ongelma, että ei ole onnistuttu yhdistämään sitä niin kuin ihmisen riistämistä, meidän niin kuin koko elämän riistämistä ja sitten luonnon riistämistä toisiinsa, vaan aina ajateltu, että tavallaan saint-simonilaiset tai meidän on siirryttävä niin tuosta ihmistä kohdistamasta riistosta, niin se luontoon kohdistuvaa riistoon, tai vaikka se on väärin saint-simonia kohtaan. Niin, ei ole niin onnistuta, ja sitä ei onnistuta yhdistämään pelkästään puhumaan niin vihervasemmista, punavihreistä tai vihervasemmista. Vaan me pitäisi konkreettisesti ajatella, että itse asiassa me ollaan samassa saakelin sopassa. Ei ole olemassa enää sellaista, kun riistetään tai kun käytetään hyväksi luontoa, kun kaivetaan meitä myöskin jollain tavalla. Ja mä en osaa siihen sanoa mitään konkreettista, mutta mun mielestä se on niin yksi isoja käsitteellistämisen, yksi isoja poliittisia ongelmia. Ja tästä me ollaan puhuttu vuosikausia niin kuin biotalouden ja muun nimissä, ei niin kuin tämmöisenä ikään kuin, että hakataan metsät ja pannaan kaikki hakkeeksi, vaan että kysymys on myöskin siitä ihmisruumiin hyväksikäytöstä. Se on niin kuin uudessa kapitalismissa, mikä on, tai nykyisessä kapitalismissa, mikä on keskeisessä asemassa, on investoinnit, ei pelkästään ikään kuin biotalouden puolella, investoinnit ihmisruumiin tuottavaksi tekemiseen ja muuhun. Sitä me ollaan vasta alkuvaiheessa sen käsitteellistämisessä, enkä mä tarkoita, että me ollaan niin Eetun kanssa, vaan kaikki ihmiset, jotka yrittää ymmärtää sitä, että mitä on nykyinen kapitalismi. Mikä on se kapitalismi, joka pakottaa sut koko ajan niin innokkaammin opiskelemaan ja tekemään kaikkea sitä kuntoilemaan ja olemaan koko ajan niin kulttuurisesti aktiivinen ja jotain muuta. Se on niin semmoinen, joka se on ihan samanlaista kaivostoimintaa kuin joku vitun Talvivaara. Se on niin ihan oikeasti sitä touhua. Ja meidän pitäisi niin miettiä sitä, että mitä se tarkoittaa, miten me ruvetaan tappelemaan sitä vastaan, että minkä helvetin takia me ollaan niin innokkaita niin olemaan hyvässä kunnossa, enkä mä tarkoita sitä, että pitäisi olla huonossa kunnossa, vaan minkä helvetin takia me ollaan niin innokkaita palvelemaan sitä, minkä takia me ollaan innokkaita koko ajan, että minun pitää vielä pärjätä ja minun pitää tehdä, meidän pitää vielä tehdä tätä. Meidän pitäisi niin miettiä, että mikä, koska ei se tule pelkästään sillä tavalla, että se tulee, että minä olen niin fiksu yksilö ja ajattelen, että mä pärjään tässä elämässä, niin kaikki menee hyvin. Vaan kyllä se tulee niin sieltä. Kyllä se on niin se, mitä ranskalaisessa sanoo dispositiivi. Mutta kyllä se on niin vallanjärjestelmä, joka tekee sen.
vaikka me oltaisiin kuinka fiksuja, niin ei me niin sen vallan ulkopuolelle koskaan päästä. Ja se on minusta niin ensimmäinen asia, että miten me organisoidaan sitä kamppailua, että me ollaan siellä sisällä ja me ollaan sitä vastaan. Tästä huolimatta Niin on yksi semmoinen, mä voin koittaa jatkaa sitä niin sieltä pidemmin, koska musta siinä kysyy myös niin teoreettista konkreettisesta käsitteestä. Okei, mä voin niin kysymyksiä vastata ensimmäiseen tuosta niin kirjoitustyylistä, että totta kai meidän idea ei ole niin välittää informaatiota, koska vuosikymmeniä on siellä, että informaation välittäminen ei ole se ratkaisu, minkä me halutaan tuottaa jonkinlaisia affekteja ja me halutaan saada ihmisiä innostumaan, että me kirjoitetaan. Ja tietysti niin kuin, mä en itse ole henkilökohtaisesti, että mä oon kiinnostunut seksistä ja viinistä ja runoudesta kuin tieteestä ja toivon, että tekin, mutta se on niin kuin, se nyt vaan vastauksena ihan ensimmäiseen kysymykseen, mutta sitten on musta, mä olen samaa mieltä siitä tietysti, että tämä on niin olennainen kysymys suhteesta ympäristöön, ja se näyttäytyy mun mielestä vielä niin kuin, myös niin selkeämmin tuolla käsitteellisellä tai semmoisella teoreettisella tasolla. Okei, mulla on tietysti semmoinen niin ongelma, että mä itse tuun tietystä niin tämmöisestä niin työläisautonomian periaatteesta, mutta tietysti ongelma on se, että, niin kuin, että mä ajattelen aina sitä kysymystä sen kautta, että niin kuin, olennaisesti kuka alkaa tehdä vastarintaa, mistä sille tulee se kyky tehdä sitä vastarintaa. Et mä en sano, että okei, mua kiinnostaa öljylähteet siinä vaiheessa, kun öljylähteet alkaa järjestää taistelua. Et se on niin tietysti se mun. Mä ajattelen, että olennaista ei ole se, miten me teoreettisesti paikannetaan, että tuolla on ristiriita, sieltä voi syntyä vallankumous, vaan meidän pitää miettiä, että jonkun tyypin pitää konkreettisesti ryhtyä taistelemaan, meidän pitää miettiä, miten niille yhdessä syntyy kyky taistella. Sitten paljon tehdään tuon aivoluvun kautta, jos jää vielä aikaa, niin mennään siihen vastaan Jaanin kysymykseen, koska siinä oikeasti on sellaisia olennaisia kysymyksiä myös. Mä tietysti nykyään ongelma pikkasen niin ympäristökeskustelun kanssa sikäli, että semmoisen niin tavanomaisen ilmastonmuutos, niin kuin Naomi Kleinin tai muun kanssa, tuntuu, että se on niin semmoinen kysymys, josta meillä ei tavallaan konfliktia. Me voidaan olla kaikki liberaalejen kanssa yhtä mieltä siitä, että ilmastonmuutos on paha asia, ja me kaikki vastustetaan ilmastonmuutosta, ja sitten kun me niin haetaan apurahaa maksilaiseen tutkimukseen ilmastonmuutoksesta, niin me saadaan helposti apurahaa, kun se ei ole ihan kontroversiaalia. Sen ongelma niin kysymys on kuitenkin siitä, että me edelleenkin ajatellaan, että kapitalismin jokin tavalla työvoiman riistäminen, niin miettiä sitä, että miten ihmisille työvoimana syntyy se kyky vastustaa, niin silloin me ei voida puhua niin pelkästään ympäristöstä. Sitten kun mulla on sellainen fiilis nykyään, että kaikki puhuu niin metsän puista, niin jonkun muunkin pitää puhua, niin jonkun pitää puhua siitä työstä. Tämä on tavallaan semmoinen niin osittain provokatiivinen tai semmoisen, niin kuin just puhuu Machiavellista, että meidän pitää haastaa riiteillä konflikteja. Se on olennaisesti, että me tuodaan se konflikti esiin, että me eletään yhteiskunnassa, joka on kapitalistinen, ja sen ytimessä on tietty konflikti, joka on kuitenkin olemassa niin elävän työn ja pääoman välillä, ja meidän pitää pystyä vahvistamaan ihmisten kykyä niin kamppailla riistoa vastaan. Mutta siitä on niin selvää, että siellä on, niin kuin, musta tämä kysymys on sinänsä olennainen, että se asettaa tiettyjä kirjassa kesken jääviä teoreettisia ongelmia. Tietysti yksi on nimenomaan se niin kuin, ihmisen olemassaolo ekologisena olentona. Tuossa nyt niin aivoluvussa käsitelläänkin aika paljon, koska ideana myös niin aivotutkimuksen ideana se, että aivot on ekologinen järjestelmä. Ihminen on aina olemassa suhteessa ympäristöön. Tietysti me ajatellaan niin ympäristökriisiä, on selvää, että semmoinen biologinen laji, joka tuhoaa oman ympäristönsä, niin tuhoaa väistämättä myös itsensä, ja se on tavallaan näkökulmasta täysin järjettömästi tämmöisen niin kuin, tietyn uusliberaalin tai porvarillisen niin kuin, sosiobiologisen tai evoluutioteorian, joka ajattelee, että on olemassa luonnonvalintaprosesseja, joiden yksikkö on yksilö, tai yksilö on jotain sellainen. Yksikkö on tietty yksilö, joka sitten yrittää siirtää geenejään eteenpäin yrittämällä ostaa ferreitä ja päästä panemaan jotain isorintaisia naisia, koska se on niin jostain savannilta niin peräisin oleva joku lajityypillinen ominaisuus, niin jos te menette lukemaan sosiobiologista tutkimusta, niin siellä niin siis kirjan eniten toistaiseksi huomiota herättänyt osuus on se, että siellä on sellainen läppä siitä, että kun mulle tulee vain evoluutiobiologista mieleen sellainen niin Petri Nygårdin primitiivinen versio, joka juoksee savannilla kookospähkinän. Jägermeisterilla on täytetty kookospähkinän kuori kädessä ja jahtaa naisia. Tämä on niin täysin idioottimainen, koska koko nykyaikainen aivotutkimus tämmöistä vastaan. Ihminen on niin
aivot on avoin systeemi, ne muodostuu suhteessa ympäristöönsä ja Ne on ympäristö. Ne on ympäristö, se on ekologinen järjestelmä. Mä en kyllä tiedä, kuka on tehnyt Se on jokaan Jussille jonkun läppärillä sitten selvä päin kestö. Päätetään läppäriin, päätetään tilaisuus siinä. Mutta siis joka tapauksessa siinä. Siitä on niinku yksi tämmöinen teoreettinen ongelma, mitä mä nyt ainakin yritän tehdä oikeasti seuraavan kirjan, joka ei vielä ole tämän jatko-osa, mutta seuraava kirja, mitä me tehdään, joka käsittelee Michel Foucaultin luentoja. Ja se on se ongelma, että kun nosta tunnetta Foucaultin tuotantoon, niin Foucault varsinkin tietyssä vaiheessa niin päätyy koko ajan enemmän sen, että kaikki on kamppailuja ja kaikki on voimien suhteita. Sitten niin siinä minusta on aina sellainen ongelma, että tämä käsitys siitä, että kaikki on voimien suhteita ja kaikki on kamppailuja, niin jollakin tavalla niin Newtonlaista fysiikasta tulee sellainen idea, että Newtonlaisessa fysiikassa, joka on fysiikkaa, mitä teille opetetaan niin lukiossa, niin kaikki on aina, että se voidaan kääntää, kaikki on reversiiveliä, kaikki voidaan kääntää takaisin. Meillä on voimayhtälöitä, joista me voidaan, kun me tiedetään jonkun kappaleen sijaintihetkellä x1, niin me voidaan laskea sen sijaintihetkellä x2, niin me tiedetään sen tietyn ne on kuitenkin siinä, mutta ne on kuitenkin, kaikki on niinku reversiiveliä, ne voidaan laskea samalla tavalla edestakaisin taaksepäin. Sama niinku tulee tästä, kun kaikki on vaan voimia, kaikki on vaan kamppailuja, että ne voi aina kääntyä edes takaisin. Koskaan ei tapahdu mitään, mikä on irreversiiveliä. Tai sitä voimista ei niinku nouse esiin mitään semmoista, mitä ei voida kääntää takaisin, mikä muodostaa tällaisia kivettymiä tai luutumia tai jotain semmoisia niin geologisia rakenteita, joita ei vaan voida kääntää takaisinpäin, miten varmaan ilmastonmuutos tietyllä tavalla on. Se on niinku se niinku kysymys, mitä pitäisi ajatella, ei sillä tavalla, että onko mä hyvä ihminen, että muistanko mä ottaa huomioon, niinku, mitä metsän puille kuuluu, siis niinku, semmoisena niinku, moraalisena kysymyksenä, vaan semmoisena siis todella niinku, käsitteellisen kaikkien jokapäiväisesti kamppailujen tai kapitalismin kysymyksenä, että millä tavalla me kyetään oikeasti ajattelemaan niitä semmoisia niin voimien suhteita tai kamppailusta syntymiä erilaisia kivettymiä tai luutumia tai jotain, joita ei vaan voida kääntää taaksepäin. Ilman, että me sitten aletaan niin päättää jotakin semmoista ihan sosiologista, että on rakenteita, joita me ei voida muuttaa, jotka on meihin nähden ulkopuolella. Voidaan puhua kivettymisistä ulkopuolista, jotka on pään sisällä, mutta jotka on silti niin irreversiiveleitä, mitä ei voida kääntää takaisin. Se on edelleenkin sellainen, mistä mun mielestä se on sellainen käsitteellinen kysymys, johon me ei löydetä tietoja mistään. Niitä ei ole itselläkään filosofialla tai jostain. Tosin ennen kuin annan puheenvuoron, mä oon joskus kääntänyt Hans Jonasin jonkun sellaisen kirjan kuin Ympäristöfilosofian polkuja, jossa Hans Jonas on tämmöinen tavallaan vihreän liikkeen, jota mä edelleenkin pidän jossain määrin konservatiivisena tulevien sukupolvien tähden me pidättäydymme nyt tästä, joka on asketismin muoto. Ja sitten Michel Serren luontosopimuksen joskus, joka on samanlainen, että tehdä luonnon kanssa sopimus. Mutta ne molemmat tavallaan heijasteli mun mielestä sitä muutosta, mitä kapitalismissa oli. Että se ei ole dokumentoida monella tavalla. Siis, että se luonto oli menettänyt sen, miten talous eksogeenisen merkityksen sanaa. Ja siitä oli tullut niin tavallaan, että me ollaan niin saman meidän läsnä. Ja sitten meidän, ja se yksi niin kuin niistä ajattelin, että 50-luvun Gregory Bateson, joka tajusi sen tosi aikaisin, että me ei ollakaan sellaisia ikään kuin pilven päällä istuvia tai pöydän laidalla istuvia tyyppejä, vaan että me ollaan niin meidän aivot ja muut toimii siellä mukana. Niin mun mielestä meillä on viimeiset 50 vuotta kukaan ei onnistunut vielä poliittisesti ikään kuin jollain tavalla argumentoimaan tätä. Ei edes niin kuin mun mielestä, mulle henkilökohtaisesti ongelma vihreän liikkeen ja siis luonnonsuojelun kanssa se on aina se on jotenkin ulkoista ja se on se luonnon objektivoimista ja sit sitä säilyttämistä ja muuta. Vaikka kuinka tärkeää se onkin, niin se kuitenkin ongelma on se, että miten vaikka esimerkiksi se yrittää rakentaa sopimus, jonka osapuolta on
miten se puhuu, mitkä on sen ehdot, miten se neuvottelee, miten se ikään kuin toimii. Ainoa esimerkki on tavallaan Apuangasta, jostain Roopessa alkaa valmistaa jotain sitten luontokäytöstä. Mutta sulla oli siellä, mä en osannut tähän sanoa. Joo. Janilla ja kenellä. Tässä oli, kuka siellä nosteli ensin Otson nosteleekin jossain vaiheessa. No. No joo, tää saattaa mennä päällekkäin just niin tää saattaa olla se ympäristöpointti vaan uudelleen, mutta luin sen, kun Pontus Puro oli Revalvaatio kirjoittanut ja se oli niin toisen Salmisen ja Vaden energia- ja kokemushomman siihen, että niin sen kautta, miten tärkeä kirja energia ja kokemus on ja sen tuoma se öljypointti. Jotenkin, minä olen ehkä lukenut liian herkissä iässä sen kirjan, mutta minulla on niin hankala ymmärtää mitään, missä ei puhuta öljystä. Mun mielestä, tai jotenkin minä otin sen liikaa sydämeen silloin, että voitaisiko esimerkiksi ajatella, että kun nämä energiaorjat hupenee, kun halpa öljy hupenee, niin yhtäkkiä meillä saattaa ihan muutamassa vuodessa olla jotain lapsityövoimaa Euroopassa ja ollaan ihan sitten 1800-luvun puolivälissä ja silloin tämmöinen tietokapitalismin analyysi ei enää olekaan hyvin lyhyessä ajassa. No toi on kyllä ihan höpöhöpöä. Se on ihan oikeasti höpöhöpöä. Siis tietokapitalismi ei koskaan tarkoitettu sitä, ettei voisi olla lapsityövoimaa eikä mitään. Okay. Eikä päinvastoin sillä on tarkoitettu just sitä, että käytetään niin kuin kaikki inhimilliset. Jos sä kysyt tietokapitalismi, mikä se tarkoittaa sitä, että niin kuin jokainen vastasyntynyt imeväinen on valmiina niin työvoimaan. Se on vaan niin ne olennaiset ikään kuin. Me ei ole koskaan tarkoitettu tietokapitalismilla mitään, mikä tarkoittaa sitä, että sä oot joku tietävä tyyppi. Eihän yliopistosta nykyään tule mitään niin tiedon sisältöä, vaan sieltä tulee tyyppejä, jotka kykenevät tekemään mitä tahansa. No vähän koulutetaan niitä, että olkaa vaan valmiimpia tekemään se. Se on pointti. Sitten se niin kuin, okei, Teren juttu, että on kiinnostava se öljypointti tavallaan, mutta sitten silloin kun ne teki sitä, Tere on tehnyt niitä juttuja, niin sitten ei ollut niinku tätä ei ollut näitä. Sen jälkeen öljyn hinta on laskettu poliittisesti oikein. Mä ajattelin, että se öljy, niin siihen aikaan puhuttiin piikoillista ja siinä on se, että nyt tulee niin ne öljyvarat loppuun. Mutta kaikki tämmöiset öljykriisit on mun mielestä oikeasti poliittisia. Niin ne on järjestettyjä kriisejä. Sitten se mikä mun idea nyt on tosta, mikä takia mä en tajua sitä yhtään, mutta se on ihan heideggerilainen. Se öljy, mä en mene siihen enempää. Se on niin semmoinen heideggerilainen, että on tehty metafysiikan puolella. Okei, musta se on pointti, että okei. Mutta idea siitä, että öljy hallitsee meitä on musta ihan outo. Mä ymmärrän sen, että meillä on tietty semmoinen kapitalismin muoto, jossa on ollut nykykapitalismissa se öljykään ei välttämättä enää se toimii finanssimarkkinoiden kautta. Mutta meillä tietysti on olemassa aika suuri osa meidän yhteiskunnasta on materiaalista rakennettu sillä tavalla, että se on riippuvasta ei niinkään öljystä, mutta se on rakennettu tietyn semmoisen mitä työllöisi kahtaa agencement, sommitelma tai se. Meillä on semmoinen sommitelma, joka on ei kyse öljystä, kyse tietystä sommitelmasta, joka on omakotitalo, moottoritie, yksityisauto, öljy, sommitelma. Ei se öljy sinänsä raaka-aineena ole mitenkään olennainen. Se on se, että se ongelma on kapitalismi ei enää toimi öljyn pohjalta. Me joudutaan maksamaan öljystä, mutta finanssimarkkinoilla vitut ne välittää mistään öljystä. Ei niin, mutta siis siitä voi olla, okei sen pohjana on tietty semmoinen sommitelma, joka ei ole pelkästään se öljy, vaan että meillä on se oma kotitalo. Se on se reaalitalouden, tai siis toi pointti on vaan se, että sä ajattelet nyt sitä, että reaalitalous ja sitten on olemassa tämä, mutta kun ei ole olemassa enää reaalitalous. Me köyhät joudutaan täällä miettimään, niin kuin paljonko maksaa bensalitra ja muuta, mutta ei rahoitusyhtiöt, niin niitä ei kiinnosta paskaa. Öljyn hintahan vaihtelee tietysti. Me voidaan käydä Venäjälle ostamassa. No, mutta se on ihan hyvä pointti, mutta en mä tiedä, siis teidän kumppanit, se on, että öljy on niinku tavallaan tässä hommassa, öljy ja öljy ennen kaikkea se on niinku politikoinnin aluetta enemmän kuin sen, miten se sanoo sen niin kuin poliittisen konstituution tai sen niin kuin
Se on niin poliitikoinen, mutta samalla tavalla kuin niin hallitus tekee jotain, ihmiset sitten touhuaa. Niin on, ei se täysin niin siltä. Se on totta kai selvää, että ihmiset niin tietysti meissä alkaa kiinnittää huomiota siihen, että öljyvarat on niin vähenemässä ja uusilla öljyn niin näillä, miten nämä on nämä särjestystekniikat, niin ei pelkästään sen lisäksi, että miten ne vaikuttaa öljyvarojen absoluuttisesti määrällisesti järjestelmiä, että tietysti tuhoaa kaiken muukin ympäriltä. Ja se totta kai vaikuttaa, että jengi haluaa jotain niin muuta, mutta sitten niin öljyn hinnan kehitystä niin voi niin lukea poliittisesti. Et ei nyt varmaan ole sattumaa, että Saudi-Arabia päätti, että öljyn hinta pidetään alhaalla millä keinolla tahansa ja sen tuotantoa lisätään ihan saatanasti juuri täsmälleen niin kuin Pariisin ilmastokokouksen jälkeisenä päivänä, kun ensin ilmoitetaan, että nyt me ollaan päästy sopuun niin uusien sähkö- tai muiden automallien tuotannon lisäämistä. Niin seuraavana päivänä Saudi-Arabia ilmoittaa, että niin kuin me aiotaan pitää öljyn hintakin keinoilla millä hyvänsä alhaalla. Tunkekaa bioinnovaatiot perseeseen. Vaikea sanoa, että mehän on aina niin näissä aina meillä on salaliittoteorioiden armoilla. Sehän, kun tämä Volkswagenin tämä konsernin ikään kuin tämä päästöjä, niin ensimmäisessä salaliittoteoriat oli, että okei, nyt on bensiini- ja dieselautojen markkinat on kyllästyneitä ja nyt on pakko satsata sähköautoihin. En mä tiedä näistä. Mutta nythän meillä on niin öljyn kanssa on se ongelma, että mä en niin vahvoja ontologisia hypoteeseja rakentaisi ikään kuin öljyn varaan, koska yhtäältä se niin kuin, me ollaan koko ajan jengi kehittää enemmän ja enemmän ikään kuin öljystä riippumattomia energiamuotoja ja sitten toisaalta niin kuin se ja ne, jos sä ajattelet, että sä oot, niin kuin, sä oot rahanomistaja tai kapitalisti, niin jos öljyn hinta on nyt pidetään alhaalla, niin mihin sä investoit sitten? Tietysti kaikki vaihtoehtoisia energialähteisiin. Ja sitten jos me ajatellaan sillä tavalla, että ne vaihtoehtoiset energialähteet ne on hyviä sellaisena. Okei, ne voi olla hyviä niin kuin jollain ikään kuin siitä näkökulmasta, että siirtyminen esimerkiksi jostain vanhasta energiataloudesta, tämä on niin luonnolle parempaa, mutta jos sinne jengi investoi, niin musta tuntuu, että siellä voi olla niin kuin muitakin intressejä kuin pelkästään niin kuin näitä hyvyyden ja